No, mä haluan antaa sitä tunnetta eteenpäin, kun mä oon saanut, vaikka se on lapsena tai myöhemmin, kun joku on tullut mulle, se on silleen, vitsi, tää kirja oli siisti, tämmöstä, tämmöstä, mä sain siitä näin ja näin. Ja sitten mä luen sen, ja sitten mä itsekin oon silleen siinä, että vau. Wow. Eten pois, mä en ois ikinä tarttunut siihen ilmaista vinkkausta, ja sitten mä sain siitä vaikka mitä asioita mun elämään, ja se voi johtaa uusia ajatuksia, uusia toimintoja. Niin sitten on ehkä sellainen, että okei, mä annan takaisin sinne kirjamaailmaan sitä juttua, että hei, että mä oon nyt tämmöisen juttuun tarvinnut, että tämä on tosi kiinnostava, että jutellaan tästä. Se on yksi syy, että mä annan niin kuin muille kirja-ihmisille takaisin. Sitten, toki, okei, sitten se narsistinen puoli, että mä tykkään äänessä, tykkään niin kuin tehdä juttuja, mitkä on näkyviä, ja jotenkin silleen nautin siitä ihan niin kuin itsenään. Ja kolmas on ainakin se, että mä pääsen juttelemaan semmoisten tyyppien kanssa, jotka mä pääsen muuten juttelemaan. Eli nyt mä voin soittaa tai laittaa viesti jollekin tyypille, että hei, että mä oon lukenut sun kirjaa, että onko siistiä, että tuut sä mun kanssa juttelemaan tunniksi tästä aiheesta. Et sehän on niinku ihan älytön juttu. Mm. Et jos mä vaan niinku randomisti vedän sen niin ilman tätä niinku tekosyytä, niin tulisiko se tehtyä? Tuskin. Ja sitten sit niitä keskustelut on tosi kivoja. Niinku sen, nautin siitä keskustelusta, koska mä en välillä mä tiedä, mihin se niinku johtaa. Ja sitten on se jännitys, että minkälainen se tilanne on, että jännittääkö meitä molempia, onko vähän niinku vaikeita, vai onko tosi helppoa ja kiva, että vaan menee eteenpäin. Että nämä on kaikki niinku tosi kiinnostavia juttuja, ja sitten mä opin itse hirveästi siinä, kun mä teen. Ja sitten toki ihmisethän on kertonut, että ne on saanut niinku niitä hyviä vaikka luhukokemuksia tai oivalluksia, kun on kuunnellut keskustelua. Silloin joku arvo itse keskustelulla ilmeisesti näköjään, että se niinku se toimii. Mun nimi on Mutei Khan ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastia. Khan Vision podcastissa me kerrotaan mielenkiintoisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia. Tänään mulla on vieraana Takakansi podcastin juontaja Marko Suomi. Markon kanssa me jutellaan tänään toksisesta maskuliinisuudesta kuolemaan asti. Kaikkeen mitä siihen väliin mahtuu. Jää ihmes kuuntelee. Tää on oikeesti hyvä jakso. Boom! Mitä sanotaan? Joo. Tiedätkö, kun mä en juo viiniä, tai kun mä oon muslimi, joo, tai mitä alkoholia, mä aina leikin, että karpalla mä oon mun viini, tiedätkö? Tää on varmaan samanlainen. Aivan. Mut sit mä oon kuullut, että ne ei maistu mitenkään yhtään samanlaisen. Mut siis se, että se on semmonen tietynlainen larppaus. Kyllä tässä saa sen tunnelman, jos niin haistaa tälleen. Mäkään muista, että mä oon myös jo alkoholissa. Okei. Mises niinku juot sä alkoholia, kuinka paljon, tai onko sulla joku? Siis no, ehkä nyt ei voi sanoa mitään, koronavuonna ei ollut varmaan ollenkaan, koska ei ollut mitään työpaikan semmoisia, missä otetaan lasiviiniä tai mitään. Mutta mulla on monta vuotta ihan minimissä. Okei. Tai nollassa. No toi on tosi mielenkiintoista. Mä vähän dissasin niinku alkoholin juomista viime podcastissa Kurmaninkaan. Mutta se oli kuitenkin sellainen disclaimer, että mun mielestä mä uskon siihen, että kaikille pitäisi olla niinku oikeus kuitenkin juoda. Joo. Ja tehdä sen päätöksen, että haluatko sen juoda vai ei. Mä en halua tehdä kenenkään muun puolesta sitä päätöstä. Joo. Ja mun mielestä yhteiskunta, missä ihmiset pystyy tehdä asioita, mitä ne haluaa, on parempi kaikille. Niin just. Koska se fiilis, että jos sä et pääse toteuttamaan itseäsi, on mun mielestä tosi ärsyttävää. Mutta mun mielestä se ei ole vaan niinku hyvä juoma. Siinä mielessä, että jos et se vie niin paljon, että se darra ja sen jälkeen, että sä pääset niinku hyvään happeen. Tää on silleen, että mä en edes juonut, mutta mä oon kuullut kaikkea podcasteja, niin kuin missä ihmiset puhuu juomisesta. Kyllä. Ja että miten se vaikuttaa. Niin sit mä oon silleen, wow, miksi sä tekisit jotain sellaista? No, se on hyvä kysymys, miksi. Niin, yleensä, no, mutta joo. Anyway. No, hei, Marko Suomi. Miksi on Marko Suomi sun nimi? Ai miksi? Niin. Tai sun IG-handel, tai aina kaikessa lukee Marko Suomi. No se on mun oikea nimi. Oikeesti? Joo. Onko sun Suomi on sun sukunimi? Joo. Mä en tiennyt, että Suomi on jonkun sukunimi. Suomessa on 4000 semmoista kelloa. Ja aika isänmaallinen sukunimi. Joo, siis se on silleen mun isoisän isä, vai mitenkään. Jostain sieltä se tulee useamman sukupolven takaa 1900-luvun alussa. Niin se oli vielä Sjöblom, se sukunimi. Mut sit oli semmonen... olikohan se silloin, kun Suomi niin kuin lähti itsenäistyä, tai ennen sitä, kun haettiin, niin kuin, että haettiin suomalaisen identiteettiä kulttuurista, hei, meillä on oma kieli, oma blablabla, niin tosi monet vaihto
ruotsinkielisiä sukunimiä suomenkieliseksi. Ja sitten mietin, että tuossa vedetty niin kuin ihan ääripäähän, että kuinka suomalaisen sukunimen sä voit rakentaa, niin vedetään niin kuin suomi. Että ei mitään syöblumaa, niin joku järvikukka, tiedätkö, se voi olla härlän. Jep. Silleen, mutta sen takia. Ei, mutta siis jos yritetään, niin yritetään täysillä. Miksi turhaa, tiedätkö? Joo, ei jää niin kuin epäselväksi. Okei, tämä on tosi niin kuin, mä luulin, että se on niin kuin joku sun semmoinen, en mä tiedä, Khan Vision on vähän niin kuin semmoinen alter ego, tai semmoinen tietynlainen, tiedätkö, niin kuin brändi juttu tai whatever, tiedätkö, mä luulin, että okei, Markus Suomi, mä oon silleen, Niin justi, mutta siitä varmaan tulee kaikenlaisia ajatuksia mieleen, jos ajattelee, siis mä en yhtään tiennyt, tää on niinku uutta, että mä opin tässä, mutta tota, meillä on tota yhteisiä tuttuja, ja sitä kautta me vähän niinku löydettiin toisemme, ja tota, mitä sä päädyit tai löysit Khan Visionin ylipäätänsä, mä haluan kuulla, tää on aina mielenkiintoista, että miten, no se meni silleen, että mulla on yksi mä sanon häntä ystäväksi. Me ollaan siis, niin kuin, me ollaan nähty moneen vuoteen. Ekan kerran tutustuin tämmöisen ranskalaisen kaverin kuin Johan Jaumain. Niin tuossa 2009 muistaakseni netissä. Jollain tavalla niin, että me oltiin menossa niin kuin samoihin kahvakuulakisoihin Latviaan. Mä olin sitä ennen jo kilpailu muutaman vuoden. Ja hän oli kans, mä muistan asuksen silloin vielä Ranskassa, vaikka hän muuttanut Englantiin, mutta kuitenkin tämmöinen henkilö, alunperin ranskalainen ihminen, asuu nykyään siis Suomessa. Mutta sitten me nähtiin siellä, me oltiin siis juteltu netissä mun mielestä jo etukäteen, me nähtiin Latviassa Ventspils-nimisessä kaupungissa, semmoinen pieni. Ja siellä oli semmoinen kansainvälinen turnaus, missä oli eri maista. Siellä oli Australiasta porukkaa, siellä oli Itä-Euroopasta hirveästi, kun se on sieltä se lajiperäisin, ja sitten oli Suomesta, olikohan amerikkalaisiakin silloin saman reissu. Mutta se oli kuitenkin valtava semmoinen niin urheilumeininki. Ja sitten me siellä hengattiin ja kisattiin samoissa kisoissa ja käytiin sitten viettää iltaa ja silleen. Ja Johan on ihan huippuäijä. Joo. Siis tosi, tosi rento ja tosi hyvä niin kuin fiilis olla sen ympärillä. Ja joo. Hyviä kyllä. Keskusteluja varmaan tuli sen äijän kanssa. Joo, ja jotenkin semmoinen, niin kuin, hänen kanssa on ollut silleen helppo jutella aina, vaikka me ollaan siis nähty ihan muutamia kertoja tässä koko 10 vuoden aikana. Ja sitten hän muutti Suomeen. Silloin tavattiin, hän kävi meillä, tai hänen perhe kävi meidän perheen luona, syötiin ja näin. Ja sitten mä oon käynyt kerran hänen luonaan hieronnassa silloin, kun hän teki sitä, ja sitten hänen podcastissaan vieraana. Mutta sitten mä seuraan häntä ja hänen sitä podcastia, ja sitten mä huomasin, että hän oli sun vieraana, ja hän hehkutti sitä, ja sitten mä kuuntelin sen. Ja sitten mä varmaan tykkäilin sun näistä julkaisuista Instagramissa tai jotain vastaavaa, ja sitten siitä se kai tuli, että sulla tuli idea, että pitäisikö meidän tehdä tämmöinen kollaboraatiosetti, että niin kuin vieraillaan vuoron perään, ja sittenhän sovittiin, että tehdään niin. Mutta nyt mä oon täällä, mä oon eka kertaa näin sut livenä, ja hauska, niin kuin täysin tavallaan sattumanvarainen juttu. Ja sitten mikä on vielä hauskempaa, että mun vaimosta on yksi semmoinen kuva, missä se on sen kavereiden kanssa juhlistamassa kultamitalia, onko se 2019? Joo, taisi olla. Joo, kun Suomi voitti niin kuin, maailmanmestari lätkän MM-kultaa, niin sitten mun vaimo just kysyi, että hei, olitko muuten siinä taustalla siinä kuvassa? Joo, ja sit, en mä tiedä, onko tämä sattumaa? Ei tämä voi olla. Niin, siis ehkä tämä on joku tämmöinen niinku kohtalon johdatus, mutta siis ihan mieletön juttu. Koska mä muistan sen kuvan hyvin. Se levisi siinä netissä paljon ja sitten jotkut olisivat, että tämä on varmaan feikkikuva. Niinku, sitten mä otin niihin kantaa niihin keskusteluihin, että kyllä mä siellä olin ihan oikeasti, että tämä on niinku totta. Ja mä näin ihmiset tanssimassa ja et, siinä oli sellaista niinku kanssa. Mutta tosi hämmentävää. Mutta kiva olla täällä. Siis tämä on ihan mahtavaa. Iso kunnia. joo. Ja siis mä oon ihan kikseis kanssa, että sun podcast, mä oon käynyt kuuntelemaan sitä. Mä kävin kuuntelemaan sen jakson, missä oli Johanin kanssa takakansi podcast, ja oli tosi hyvä setti. Sellainen kysymys vaan, että kumpi teistä aloitti ekaksi podcastauksia? Sä oot varmaan aloittanut aikaisemmin, tai sulla on ainakin enemmän jaksoja. Mä aloitin 2018 tammikuussa. Tammikuussa? Niin, mä oon 3 vuotta tehnyt sitä. Okei. Okay. Tai nyt, niin, 3 vuotta synttärit tavallaan nyt mennyt. Ja kuinka paljon jaksoja sulla on? Niitä on noin 90 suunnilleen. Kohtuullinen 100 täyteen. Tämän kevätkaudessa on 100 täyteen. Joo, mulla on. Ei sillä määrällä ehkä väliin, mutta se on hauska, kun niitä kertyy ja jokaisesta aina vähän oppii, niin sitten siinä on tavallaan kiva, että niitä kertyy. Kyllä, ja mun tavoite on saada tälle vuodelle 100 täyteen. Ja se mua motivoi aina, kun mä näen muita podcastaajia. Mä seuraan myös tosi paljon niin kuin muiden podcast tyyppejä, mutta mitä ne tekee, niin pystyykö me tehdä jotain samaa, mitä ne tekee.
Ja sitten mä huomasin, että sulla oli tosi paljon näitä jaksoja. Mä sanoin, että wow, toi äijä on tehnyt kovaa duunia. Ja se niin kuin motivoi mua ja mä oon tosi kikseissään, että niin kuin skene kasvaa. Ja sitten mä ajattelin yhdessä vaiheessa, kun periaatteessa mä seuraan tosi paljon niin kuin Joe Rogania tai muita ihmisiä, jotka niin kuin maailman tasolla tekee asioita. Ja yleensä ne tekee jotain tiettyjä asioita. Niillä on tiettyjä ajatusmalleja, mitkä niin kuin toimii. Niin just. Ja sitten Joe Rogan sanoi, että yksi syystä, miksi sen podcast lähti lentoon, oli silleen, että se otti muita podcastajia, se otti muita koomikkoja sen showhun ja meni niiden showhun. Niin, kyllä. Ja sitten sillä tavalla, koska sulla on, sanotaan, mä en tiedä, mä heitän joku X määrä numero ihmisiä, jotka niin kuin seuraa sua. Sulla on niin kuin X määrä ihmisiä, jotka seuraa sua niin kuin jatkuvasti. Tai silleen, että ne katsoo jokaisen jakson. Ja sitten sulla on vähemmän ihmisiä, jotka katsoo 80%, ja sitten se menee silleen tietyllä tavalla. Ja sitten on jotain ihmisiä, että ne vaan tietää sut tai seuraa somessa. Joo, just näin. Right? Ja sitten jos sä tuut mun showhun, ja mullakin on sitä samaa juttua, ja sitten jos ne niinku näkee ja tutustuu, kuka sä oot, ja tykkää niin, siitä, niin sitten me vähän niinku vaihdellaan, ja se ei ole mitenkään silleen, että okei, mä oon ostanut yhden podcastin tässä kuussa, ja mä voin mennä seuraavalle. Niin. So, mitä me tehdään tässä, niinku, tää on vaan hyvä koko podcast kenelle. Joo, mä oon samaa mieltä. Ja sit musta on silleen tosi kiva, että tää on, tässä on tämmöstä, tää on niinku luovaa tekemistä myös, ja sit just nää tämmöset niinku, nää kohtaamista ihan mielettömiä. Et silleen, että tulee se, että me nyt ollaan tässä samassa tilassa, ja ei oltais niinku ikään tätä ikinä tää varmaan tavattukaan. Et nyt me niinku saadaan keskustella, ja tää on tosi mahtavaa. Jep. Ja verkostoitumistilaisuus, ja me just puhuttiin, että millaisia yhteistyötä pitää tehdä. Ja monesti, kun sä teet podcastia yksin, niin kuin mä huomaan, mä en tiedä, pystytkö sä samaistuu, on silleen, että okei, onko mä vaan hullu, ketään mun kavereista ei tee, mitä mä teen. Ja siinä voi tulla semmoinen olo silleen, että okei, mun perhe ei ymmärrä, mun vanhemmat ei ymmärrä, mitä mä teen. Mitä sä teet, tätä videot nettiin? No mitä siinä on hyötyä? Niin, just näin. Right? Ja sit kun sä näet toisen ihmisen, wow, säkin teet tätä hommaa, niin jotenkin tuntuu, että vaikka me ei tunneta toisiin, niin että me ollaan jo niin kuin tietyssä kaveruussuhteessa, koska meillä on tietynlaista kokemusta. Joo, voi samaista varmaan moneen juttuun. Tuo epäilys on niin tuttu, että mä yleensä epäilen niin lähinnä kaikkea, mitä mä teen. Ja sitten kun mä teen just itse ja mä mietin niitä yksin, niin toki sitten välillä muiden kanssa peilalle jostain idissiä. Mutta lähinnä se on sitä, että okei, tämä kiinnostaa mua ja sitten mä haluan tehdä tästä sen. Niin siinä on semmoinen, niin kuin, että sitten mä kyseenalaistan sitä, että miksi mä niin kuin teen tätä ensinnäkin ollenkaan ja miksi just tästä aiheesta vaikka, onko tässä just mitään järkeä, ketä tämä palvelee, kaikki, että koko ajan sellaista epäilystä. Että siinä julkaisemiseen liittyy musta semmoinen niin kuin kauhu vähän, että nyt mä laitan sen tonne ja sitten ihmiset sit ottaa sen jotenkin vastaan ja sitten mä vaan niin kuin on sen armoilla jotenkin. Että se on kiehtovaa, mutta samalla tosi antoisaa mun mielestä. Kyllä, ja se on tosi intiimi osa sun elämää, sun keskustelut. Kuinka moni pistää niiden puhelukeskusteluja tai keskusteluja niin kuin nettiin ikuisesti, että joku voi mennä ja tarttuu johonkin silleen, no miksi sinä olet tätä mieltä? Niin, joku 3 vuotta sitten mä oon jotain mieltä jostain, ja sitten joku tulee nyt ja kuuntelee. Varmaan tänäänkin voi olla, että joku kuuntelee ekan kertaa jonkun jakson 3 vuotta sitten. Niin sittenhän, no, ne on mun mielipiteet, ne on siellä, mutta se on tosi jännä. Mutta tiedätkö, ihmisten pitää ehkä oppia se, että mielipiteet on vaatteet, me vaihdetaan niitä. No joo, toki. Ja jos sä löydät paremman mielipiteen, jos sä löydät paremman ruokavalion, paremman treenin, niin miksi sä et menisi tekemään sitä? Et se on vaan tyhmyyttä, että ei, minä pysyn vaan tässä. Joo, joo. Ja varsinkin politiikassa, ja mua säälittää sen takia politiikot, koska niillä ne ei saa hirveästi vaihtaa sitä mielipiteitä. Mutta se on asia toisessa. On. Joo, mä tajuan kyllä pointia, että mun mielestä, niin kuin, jos mä vaikka itse se, miksi mä teen itse tuon podcastia, on se, että mä haluan laajentaa mun tajuntaa, ajatusmaailmaa niiden kirjojen kautta. Että okei, mä luen jostain aiheesta, mä opin siitä, että näinkin voi ajatella. Ja sitten voi olla, mä muutan mun mielipidet siitä koko aiheesta täysin, kun mä tapaan sen henkilön, joka vaikka sitä tekee. Niin kyllä mä niin kuin petyn, jos mä en niin kuin, tosi paljon on vaihtanut mun ajatuksia niin kuin tässä vuosien varrella, tämän prosessin seurauksena. Että jos mä ajattelisin koko ajan samalla, niin tavallaan mun ei kannattaisi tehdä tota. Tai siis jotenkin, että sen pointti on niin kuin mulle se, että mä haluan, että mä pystyn ajattelemaan uudella tavalla. Niin, ja tosiaan me ei olla mainittu vielä sun podcasti. Sun podcasti on Takakansi Podcast, mikä on tosi hyvä nimi podcastille. Mulla tuli heti mieleen, että tämä liittyy kirjaan, koska mä en ole kuullut hirveästi monesta asiasta, että siinä on takakansi. No niinpä. Sua ei kiinnosta takakansi muissa kuin kirjoissa. No niinpä. Ja miten sun suhde niinku lukemiseen. Oot sä aina lukenut niin kuin, tosi paljon kirjoja vai? Joo, siis lapsessa asti mä oon viety niin kuin, siellä, missä mä asun. Mä oon siellä Hyvinkäässä, mistä mä oon kotoisin.
välillä asunut Helsingissä, mutta siellä mun vanhemmat vei mua kirjastoautoon alun perin. Silloin oli vain yksi pääkirjasto ja keskustassa ja sitten tota meidän alueella, missä me asuttiin, siellä kävi kerran viikossa kirjastoauto. Semmoinen bussi, missä on kirjoja siis. Mm. Ja tota, sieltä sitten lainattiin ja siitä tuli niinku se hyvä kokemus. Ja sitten mä rupesin käymään lähikirjastossa, kun se tuli sinne. Niin se kirjasto on mulle, jossa on tosi merkittävä juttu. Ja sitten kirjoista mä aina päässyt vähän niin kuin, mitä se nyt sanoisi. Jotenkin, ehkä pako on joskus arkea, mutta myös sitten oppinut juttuja. Ja sitten, elänyt uusia elämiä. Niin, just näin. Ja, tota, ja sitten toinen merkittävä juttu oli semmoinen, mun naapurissa on semmoinen vähän isompi poika, jota mä katsoin ylöspäin. Mm. Ja se suositteli mulle paljon kirjoja. Mm. Se oli semmoinen vähän niin kuin, ei nyt kova jätkä, mutta semmoinen, tiedätkö, jotkut on semmoisia. Isovelihahmo. No joo, ja sitten tota, siltä on tosi paljon kirjavinkkejä ja kaikkea, niin se oli myös tosi tärkeä. Että se niinku, sen innostus siihen lukemiseen siirtyi mulle. Triggeröi sua. Niin, että kun mä näin, että se on vitsi, on tosi innostunut tuossa asiasta, siinä on pakko olla jotain. Sitten kun mä luin niitä, niin sitten mäkin innostuin, ja niin se on ollut tosi merkittävä juttu. Ja sit on ollut ehkä semmoiset, että sosiaaliset tilanteet ei ole ikinä mulle siis niinku helppoja ja sellaiset, että vähän niin kuin aina puhuminen on ehkä hankalaa tai jotenkin se semmoinen niin kuin avautuminen. Ei ainakaan huomaa. No niin, mutta siis se on mun kokemus niin kuin ehkä silleen jotenkin. Ja sitten kirjoissa on kuitenkin aina päässyt jotenkin mukaan johonkin juttuun. Ja sitten toisaalta kirjoissa pääsee ihmisten pään sisään, mitä ei pääse missään muussa mediassa tai missään muussa taiden muodossa samalla tavalla. Niin kuin, että jonkun henkilön, toisen henkilön ajatusmaailmaa silleen, että miten mä voin kuvitella. Mä voin kuvitella tavallaan, mitä joku ajattelee, mutta sitten en mä tiedä, se on ainutlaatuinen kokemus. Koska kirjoitusprosessi on tosi semmoinen soul-prosessi, jossa mietit, niin tarkoitat sä siinä sitä, että mitäköhän tämä kirjoittaja on miettinyt siinä, kun se kirjoittaa näitä sanoja. Miksi on miettinyt näitä tiettyjä järjestyksiä? Sitä, ja sitten toisaalta, että jos hän on niinku luonut vaikka jonkun hahmon niinku fiktiossa, jonkun romaanihahmon tai tämmöisen, niin sitten siihen kuvaillaan niinku sen pään sisästä, että mitä se nyt kelaa, kun se menee tekee tämmöisiä asioita samalla, mitä se kokee sen. Ja jos vertaa elokuvaan, niin sitten mä näen vaan ne ulkoiset toimenpiteet. Mutta sitten kirjassa mä näen, että okei, se miettii niinku kuutta eri asiaa samalla, kun se tekee jonkun näkyvän jutun. Mm. Niin semmoisia kaikki. Sä pääset enemmän semmoiseen niin kuin VR-experience joo, niin sanotusti. Joo, että jos mä tavallaan pääsin vaikka sun pään sisään niin kurkki, että mitä sä nyt ajattelet, niin mitä sä ajattelet samalla, kun sä vaikka puhut tässä, niin se voisi olla kirjassa kuvattu hauskasti. Niin sen tyyppistä. Se on niin kuin mielenkiintoista. Joo. Tämä on tosi, miten mä sanoisin sen asian, kun mä oon sellainen henkilö, että mä en tykkää hirveästi lukea. Mm. Ja se varmasti johtuu mun lapsuuden kokemuksista, että mulla on niinku kolme eri kieltä ja mä osaan mitään niistä kieliä kunnolla, niin, tietää. Ja mä osaan neljä eri niinku aakkostyyppiä lukea. Mutta siis totta kai suomi ja englanti on niinku vahvimmillaan, sitten bengali ja arabia on sitä vähän heikommillaan. Se voi johtua siitä, ja sitten mä oon, niinku, mulla on ollut sellainen kokemus, kun mä oon ollut luokassa, että kaikki muut on jo lukenut ja kääntänyt sivun, ja mä oon vieläkin tässä niin ekassa kappaleessa. Siis mä silleen, tiedätkö, se saa aiheuttaa se tietynlaisen stressin, ja se tulee vieläkin. Silloin, kun, ja sen takia me puhuttiin tuossa alussa, ja mä sanoin silleen, että mä en tykkää siitä kouluasetelmasta siinä, että siinä on, niin kuin, kaikki on ajoitettu silleen tietyllä tavalla. Mutta toisaalta mä en ole mikään ekspertti, eikä mulla ole sellaista silleen, että hei, tässä on toinen koulutussuunnitelma, tai tiedätkö, niin, että vaihtoehtoinen. Et ei kannata ottaa mun puheita kuitenkaan tuossa asiassa, niin tuo on vain enemmänkin subjektiivinen kokemus. Mutta sitten mä oon huomannut, että mä taas muistan, kun mä kuulen asioita. Ah. Ja äänikirjat on ollut niinku the best. Aivan, niin just nyt se on mahtava, kun ne on tullut. Miten sä kuuntelet sä äänikirjoja? En oikeastaan. Mä oon kaksi kuunnellut elämässäni, mutta mä siis tykkään tietysti paljon tuosta, mitä se on vaikuttanut. Koska tosi moni on sanonut, että ei ole lukenut, sanotaan ei ole ollenkaan lukenut, ei ole pitkään aikaan lukenut, unohtanut sen kokonaan. Ja sitten äänikirjat on vienyt ne takaisin siihen tarinoiden maailmaan jo tavallaan. Että sehän on hirveän arvokasta. Mm. Ja sitten mä oon miettinyt, niin kuin tekstissä on kyllä niin kuin sitäkin, että mä myös tykkään vaikka lukea biisiin sanoja, jos mä kuuntelen musaa tai miettii, miten ne sanoo. Ja niin kuin, se on tavallaan niin kuin runoutta ja sitten se on taas samalla kuin kirjallisuutta. Että sekin on, se on sitä samaa maailmaa. Musta. Millaista musaa sä kuuntelet? No tänne kun mä ajoin, mä kuuntelin Propagandhi-nimistä bändiä. Mä oon kanadalainen trash orkesteri, mitkä laulaa semmoisista niin kuin yhteiskunnallisista asioista tosi paljon ja sellaisista niin kuin, se on vähän semmoista saarnaavaakin jopa, mutta se on niin aggressiivista ja mulla tulee siitä semmoinen niin kuin rento, tavallaan rento olo, kun mä halusin niin kuin jotenkin miettiä, että mitkä asiat elämässä on tärkeitä ennen kuin mä tuun tänne tilanteeseen. Se on semmoinen niin kuin, se bändi on ollut mun mukana, kun on elämässä ollut vaikeita paikoja, niin sitä on kiva kuunnella nyt,
kun ne ei ole vaikeita. En mä tiedä, semmoista selittää, mutta, mutta niiden sanat on tosi kiinnostavia. Ne on niinku semmoisia niinku melkein novelleja, kun ne kirjoittaa ne pötköön ja sitten ne laulaa, niin en mä tiedä, se on mulle tosi kova. Sitten oli joku, kun tuli Aleksi Pahkalan päivän biisit listaa Spotifysta, niin hän koostaa niinku uusista biiseistä. Että se on semmoinen hyvä. Siellä tulee muutakin musiikkia, koska pelkkää soittolista mun Santaradioista tulee. Okei, okay, okei. Okay. Ja mut onko sun musiikkimaailma silleen tosi laaja, sanoisit sä, vai meet sä jossain tietyssä genreissä? No varmaan niinku punk-rockia eniten, niinku, vaikka mä voisin, haluaisin sanoa tosi laaja. Niin, niin, se on semmoinen asia, joo, mitä kaikki haluaa sanoa, mä oon tosi avoin itse. Joo, joo. Mut siis lähinnä sitä varmaan kasari, ysäri, hoseita ja punkki aika paljon, ihan snadisti joskus räppiä. Minkä tyylistä räppiä? No viimeisenä mä oon kuunnellut toi Steen ykkönen, okay. Tai toi sit Kale ja sit sitä heidän liekehtivä Sikiö-projektia, koska hän on tullut sit yhden toisen henkilön kanssa mulle podcast-vieraaksi, niin sit mä oon... Ja Miika Mehmetin. Joo. Oh, Miika on tullut, me itse asiassa ollaan tuttuja Miikan kanssa. Ja... Ai ihan. Joo, joo. Okay. Mä kuvasin Kalen, kun Miika kirjoitti sen kirjan. Joo. Tai periaatteessa hänestä kirjoitettiin just se näin, kirja. Just näin, joo. Right? Mm-hmm. Ja sitten Kalella oli mentoroinut pari räppäriä, sellaista kuin Mikko Tähti ja Sia Lunee. Okay. Ja ne on tehnyt sellaisen niin kuin kilpajuoksuu, sellaisen biisin. Aja. Ja sit se on itse asiassa kuvattu täällä mun kämpässä. Eikä. Nolla budjetilla. Mahtavaa. No, tämähän on ihan hauskaa, että tämmöisiä taas kummallisia yhteyksiä. Joo. Mut joo, Miika on ihan superloistava ja hyvä äijä. Et, joo. Et, niin kuin, ei yhtään yritä esittää mitään. Et, what you see, it, what you get. Aivan. Ja tosi niin kuin empaattinen kaveri ja tosi fiksu. Joo, en ole tavannut kertaakaan, mutta ollaan netissä jonkin verran viestitelty taas. Ai, kerros terveisiä, joo, kun nähdään. Itse asiassa Miika tulee maanantaina käymään tänne. Okei, okay, mutta anyway, maailma on pieni paikka. Sen takia mä olin sanomassa silleen, kun mä näin, että sä promosit Miikan kirjaa, niin mä olin silleen, hyvä, koska tuossa tulee hyvää keskustelua. Ja Miika on ollut monessa eri podcastissa niin ja sillä on ollut tosi hyvät keskustelut. Joo. Sitten mä oon silleen, että okei, jes, nyt kun sä tuut tänne, niin mä oon silleen, että hei, mä voin tutustuttaa, ellei te ootte jo tutustunut. Ja mä ajattelin, että ootte varmaan puhunut. Joo, niin, tosi hyvä. Mitä kirjallisuudessa, millaista kirjaa sä, niin kuin, onko sulla jotain tiettyä genreä, mitä sä haluat? Koska on tosi vaikea lukea asioita, mitä sua ei kiinnosta, tiedätkö? Joo. No, ei ole mitään tiettyä genreä. Siinä mä yritän olla aidosti mahdollisimman monipuolinen. Mutta toki sitten... mitä mä sanoisin tuohon? Siis kun mä oon nyt lukemassa koko ikäni, mutta sitten joku 5 vuotta sitten mä jotenkin sain päähäni, että mä haluan lukea kaikki klassikkoja. Niin kun, siis jokin taas kerran rajoittuu semmoiseen länkkärin näkökulmaan. Että et se on niinku tää... kanoni, mitä siellä on, mutta näitä venäläisiä klassikoita ja sitten ties mitä, Gulliverin retkiä ja tämmöisiä. Ja sitten sit mä luin niitä niin kuin hirveän läjän ja tykkäsin tosi paljon, koska mä jotenkin halusin tietää, mistä ihmiset puhuu. Tai siis tämä kirjamaailma ehkä. Ja sitten siitä ehkä lähti semmoinen niin kuin idea, että okei, mitä kaikkea niin kuin siellä on, että kuin laaja tässä voi vetää. Ja sitten mä luin, mä tein semmoisen Nobel-kirjahaasteen, mä halusin lukea kaikki, että Nobel-palkitut kirjailijat yhden kirjan. En mä päässyt sitä niin kuin loppuun mitenkään, mutta siinä tuli sitten tämä, että okei, että Afrikasta on, ja sitten on Etelä-Amerikkaa, ja sitten on Kiinaa, ja on niin kuin muitakin kuin tämä niin kuin Länsi-Eurooppa ja näin. Mm. Niin se oli silleen kiehtova meininki. Ja sitten mä oon innostunut siitä, että voisiko lukea kaikkien mahdollisten eri taustaisten ihmisten kirjoittamia kirjoja kaikista eri maista, niin kuin tällaisia tosi kunnianhimoisia keloja. Mutta käytännössä se menee niin, että mä saan niin suosituksia jostain, tai mä luen jostain artikkelin, niin että toi on kiinnostavaa. Mä yritän lukea runoja ja niin kuin kaunokirjallisuutta ja tietokirjoja, ja sitten jotain mahdollisimman kokeellista. Et mua kiinnostaa niin kuin niin se, ehkä se, että okei, se on kiva kokemuksena, se voi olla joku tämmöinen ihan niin kuin periaatteessa vaikka dekkari, mikä on niin kuin jännittävä. Tai sitten se on jotenkin niin odottavalla tehty, että mä niin kuin ajattelin, että vau, että tämmöistä voin tehdä. Esimerkiksi Matias Riikosen Suuri fuuga on semmoinen kirja, mikä pisti ihan niin semmoinen mind blow kokemus, mikä on tehty niin kuin semmoisen Beethovenin semmoisen biisin, mikä nimenomaan Suuri fuuga, niin sen rytmiin. Semmoinen kiertävä rytmi, missä tyypit seikkailee ruokavedellä ja sekoilee ihan hillittömällä tavalla, ja se on tosi aika kauheakin kirja lopulta, mutta tosi makea. Ja sitten jotain, niin kuin, en mä tiedä, mä tykkään, että ne hätkähdyttää tai koskettaa mua jotenkin tosi voimakkaasti. Että mitä voimakkaammin kokemus, sen parempi. Niin kuin sitä vaan
Että sitä mä aikanaan lapselta nuoren, mä rupesin lukea kauhua ja mä olisin lukea mahdollisimman kauheat kauhua. Että mitä pahempi, sen parempi. Ja sit mä luin jonkun Amerikan psyko joskus tosi nuorena ja sit mä siitä, koska siinä oli varoitustarrat ja kaikki, niin se oli niinku parasta mahdollista. Mm. Mutta sit se olikin tavallaan hämäystä, koska se oli niinku hirveän brutaali, mutta samalla se oli niinku tosi laadukas. Että se oli niinku vähän niinku portti semmoiseen niinku muuhunkin kuin ehkä pelkkään kauhuun. Mutta se kova kokemus tai voimakas kokemus on se, mitä mä haen. Mm. Että se voi olla ajatus, se voi olla tunne, tai se voi olla joku semmoinen niin kuin hätkähdys juttu. Mm. Mutta ei se jokainen kirja tietenkään semmoinen ole. Että... On se silleen, että okei, kun se, jos vertaa johonkin toiseen niin kuin maailmaan, niin silleen, että okei, jos mä syön jotain makeista, niin mä haluan maistaa sen makeuden siinä. Jos mä syön jotain suolaista, mä haluan niin kuin tuntea sen suolaisuuden siinä. Jos mä syön jotain umamin makusta, että mä haluan saada sen aurajuuston, niin kuin, että sä et vertaa välttämättä niin kuin sitä makeutta ja umamia, mutta sä haluat kuitenkin maistaa sen eron ja ymmärtää, että okei, tää tekee tästä umamin ja tää tekee tästä makean. Ja sitten makeudella on erilaisia syvyyksiä, niin samalla tavalla niin kuin kirjallisuudessa on eri genreitä ja sitten eri syvyyksissä. Sulla on se entry level. Rockiin, niin kuin, silleen, jos puhutaan musiikista, niin ehkä Linkin Park, jotka on ollut ehkä rappitaustausta tai kuuntelee enemmän, niin Linkin Park on semmoinen, mikä niin kuin, on entry level rockiin. Joo. Ja sitten yhtäkkiä mä kuuntelen siellä Slipknotia tai tiedätkö noita kaikkea. niin mä oon just sellainen, että mä itse asiassa aloitin ja sitten siellä on just joku Green Day tai tällainen, joka on vähän popahtavampaa. Ja mä pysyn ehkä rockissa kanssa siinä, punk rock ja poppia ja tälleen, mutta sitten kun mä löydän itteni niin kuin sellaisia asioita, että mä häpeän niin sanotusti, että mä haluan, että ketään mun kaverista tietää, että ne on niin synkkiä ne biisit, tai silleen, että kaikki kelaa, että mä oon varmaan itse tuhannen ihminen, mutta ne on hyviä salibiisejä, mutta se on niinku oma juttu. Mutta siis toi on hyvä pointti, toi on musta kiinnostava, koska esimerkiksi mikä tahansa taidemuoto, niin vaikka joku rokki, niin sit siellä on tämmöinen stadionrokki, mikä on niin kuka tahansa voi mennä, on ihan kivaa ja hyvä meininki, ja sit sulla on joku tämmönen norallinen black metalli, missä vedetään niinku verta roiskuu ja niin kuin halutaan tuhota koko yhteiskunta ja kaikki tämä, ja sitten vedän niin syvälle se kirkon polttomusta. Joo, ja sitten ne on jotkut polttikin, niin, mutta siis silleen, että se, et siellä viedään niin tosi pitkälle se taidemuoto, okei, en mä niin arvosta sitä rikollisuutta välttämään, mutta siitä, niin kuin, että ne halus tutkia, että kuinka pitkälle sen synkkyyden voi niin kuin viedä. Et, niin kuin, niin. Mikä on se niin kuin aines, mitä ihmiset niin, haluaa. Joo, ja muissakin generaalissa on tuollaista, että niin viedään se niin kuin tietynlainen äärimmäisyyksiä. Ja se on tietynlainen mastery, tai sellainen, että sä oot niin kuin mestari sun taiteessa. Sä oot ymmärtänyt, että mikä on se juttu, mitä ihmiset hakee. Joo, kyllä. Niin kuin, mihin ne on koukussa tai mitä makuelämyksiä ne hakee siitä. Et varmaan toi, se on tosi hyvä vertaus, toi ruoka ja sitten se kirja juttu, että niin kuin, et onko se syvä rikas maku tai näin, vai onko se vähän semmoinen, no ihan ok. Niin kuin, kaikki on ihan jees, mutta kyllä mä tykkään niistä semmoisista syvistä kokemuksista ja niitä sitten haen. Se on se taikatemppu. Mm. Ja yhtäkkiä sä huomaat, että sulla ei enää kelloa kädessä. Niin, niin. Ja illuusio, tai kun puhuttiin näistä ruokaelämyksistä, niin jos ottaa taas kirjallisuuteen tai ihan mihin tahansa asiaan, niin mä mietin silleen, että välillä saattaa olla tiettyjä makuja, esimerkiksi tämä karpalomehu, mikä ihan hemmetin studii, mutta mä tykkään tästä. Mutta mä en pystyisi syödä tätä niinku pullollisen. Just näin. Sä annat mulle jotain hyvää mehua tai limonaadia, niin sen mä voin vetää pullollisen taas. Mutta silti mä niinku arvostan tätä ja silti juon tätä. Ja sama juttu silleen, niinku, esimerkiksi musiikin maailmaan, jos mennään, niin mulla on silleen playlisteja tosi paljon. Että okei, sali-playlist, sitten mulla on semmoista rappi-playlist, sitten mulla on niinku sali-rappi-playlist, sitten mulla on niinku kaikki rock-playlist, ja sitten mulla on semmoista niinku sali-rock- tai heavy, kaikki, mikä tietty menee siihen. Moodiin, tietty. Niin, jotta, mitkä on bändimusa. Ja mä oon huomannut, että ne tietynlaiset heavy beast ja tällaiset, niin ne on ehkä enemmän sellaista, mitä mä kuuntelen niin kuin, silloin, kun mä kyykkään, vedän maastavetoa tai tällaista. Tiedätkö, niin kuin, ja mä saan siitä enemmän sellaista kiksejä, tai silleen, että mä oon enemmän liekeissä, kun mä vedän sitä. Mutta mietin taas niin kuin, kirjallisuuteen, niin onko sulla mitenkään silleen, että okei, nyt mä oon matkalla, niin mä haluan lukea tietynlaista kirjaa. Tai liittyykö se mitenkään tunnetilaan tai sellaiseen, mistä tiedät, että mikä on seuraava kirja, mitä sä luet? Ihan tosi hyvä kysymys. Tai onko siinä mitään? No ne menee kyllä usein silleen, että jos mä luen jotain kirjaa. Esimerkiksi mä luin semmoinen edesmennyt suomalainen kulttuurivaikuttaja, Claes Andersson.
kuoli pari vuotta sitten, niin siinä mä luin sen niin kuin elämäkerran. Mm. Ja siinä hän sitten, hän on niin kuin ollut, hän on ollut runoilija, kirjailija ja sitten ollut vielä teatteriohjaaja ja poliitikko ja jatspianisti. Okei, ja, mitä se on jättänyt tekemättä? No niin, no ei juuri mitään. mutta et siinä, no okei, siinä oli toi, mikä oli vaikuttava, niin siinä kirjassa, kun hän oli nimenomaan elänyt täysillä monella eri alalla ja näin. Mutta siinä sitten hän mainitsi useita kirjoja vaikka siinä, niin sitten, ja että miksi hän nyt dikkaa tästä, niin sitten mä saatan tarttua, haa, toi mä haluan seuraavaksi. Että se on niinku yksi reitti. Että et sitten joku ajatus niinku jää kyteen siitä edellisestä, mikä vie seuraavaan, se on semmoinen assosiaatio, niinku, ja sitten mä en tiedä, mihin se päätyy välttämättä. Tai sitten, sitten mä luen lehdessä, oli joku kiinnostava juttu, niin mä haluan sen silloin. Mutta sitten siinä on se ongelma, että mä varaan sen kirjastosta ja sitten se tunnetila tai se fiilis tai joku, mikä mun silloin oli, kun mä tajusin, että tämä kirja on olemassa. Ja kuukauden päästä, kun mä saan sen varauksen, mä vaatin, no ei tämän niillä paljon enää kiinnostakaan. Mutta en mä tiedä toi sitten. Varmaan, siis jos mä oon sellainen fiilis, että mä en mua huvita vaikka lukea ollenkaan, mutta mä jotenkin haluaisin siihen lukemisen tunnelmaan, niin kyllä mä sitten otan jonkun dekkari. Mm. Mä tiedän, että sit siinä on semmoinen hyvä cliffhanger joka luvussa, niin mä tulee luettua ja se on kivaa. Sitten se on eriko, jos haluaa niinku jotain raskampaa. Niin, se raskampi vaatii sitten ehkä vähän rennomman olotilaa kirkkaamaan silleen, että jaksaa niinku keskittyä. Ja esimerkiksi nyt oli, mä luin semmoinen kuin Fedor Dostojevski, se on nyt venäläisiä tyyppejä, niin kirjeitä kellarista, koska se Klaus Anderson oli saanut sitten siihen sikavaikutteet sen oman kirjoittamiseen. Mikä on semmoista hirveä, että niinku alintajuus möyrimistä ja saa niinku tosi tuskasta psykologista, niinku, että se ihminen niinku kaivaa sen päästään kaikki niinku oksettavimmat ajatukset, mitä voi olla, ja sitten se kirjoittaa siihen auki, ja niinku tavallaan aika tuskasta. Mutta sitä oli makea lukea, niin kun oli itsellä semmoinen, no joo, että tämä on siisteesti kirjoitettu, että noinkin voi siis niinku sanoa, ja että tavallaan semmoista, että jos täysin rehellisesti kertoisi, mitä ajattelee, niin kaikki ne epäilykset ja ikävät fiilikset ja vähän ennakkoluulot ja vähän niin kuin vihan tunteet, niin kirjoitaisi ne auki, niin se olisi niin kuin sellainen. Mm. Niin se oli aika aikamoinen. Mutta jos olisi itsellä jotenkin se on tosi raskas olla, niin mä tuollaista haluaisin silloin lukea. Mm. Niin joo, kyllä se vaikuttaa fiilis. Mutta se on niin jotenkin sattumanvaraista. Niin kuin vähän tämä kohtaaminenkin, niin tietyllä tavalla, että nyt jostain tuli idis ja sitten se johti tuohon. Mutta se musta kirjassa on siistiä, sama kuin ihmisten kanssa, että niin kuin, joku kirja, kirjat on niin kuin, ne, tavallaan musta ne on niin vähän niin keskustella. Mä luen sitä kirjaa, ja siinä on ne tekstit, joku on kirjoittanut, niin silloin joku ajatus. Mä luen ne, ja sitten mä tulkitsen ne jollain tavalla. Ja mun sen hetkisen fiiliksen vaikuttaa siihen, niin se on vähän sama kuin me tavataan jonkun kanssa. Että siinä on kemia, voi olla, että se ei kohtaa tai ei, mutta se, niin kuin, se riippuu niin paljon siitä hetkestä, että miten se sattuu se oma tilanne olemaan, ja mitä sä saat siitä irti. Samasta kirjasta voi saada 10 vuoden päästä niin kuin eri jutut, ja se on kiehtovaa. Mm. Se on vähän niin kuin semmoista, no henkilökemiaa jopa. Klassikot, yksi asia, minkä sä mainitsit, että sä luet klassikoita. Mm. Ja mun mielestä on ihan fiksua, koska yleensä klassikot saa joitain asioita oikein. Mm. Niillä on semmoinen tietynlainen rakenne, mikä tekee niistä klassikon. Niin. Ja semmoinen tietynlainen universaalinen rakenne. Ihan sama, onko se niin kuin elokuvan maailmassa. Yleensä sä näet, että klassikot, ne elää pidempää. Niin. Sille totta kai sä huomaat, että tää liittyy johonkin tiettyyn aikakauteen, ehkä kameran laadusta tai kuvaa äänen laadusta, mutta sä huomaat, että klassikoissa ne on tuonut sellaisia tiettyjä, oikein tällainen shotti, mitä ei aikaisemmin käytetty siinä samassa niin kuin erassa tai siinä niin kuin aikakaudessa. Joo, ja sitten niin kuin kirjoitukseen varmasti tulee sellaisia, niin kuin, että kirjoitustyylit. Yleensä niin kuin tyylit syntyy klassikoista, onko se näin? Tai monesti voi sanoa. Joo, uskon noin. Että siis, vanhin kirja, mitä mä oon lukenut ikinä, on se Gilgamesh-epos, mikä on siis 5000 vuotta vanha suunnilleen. Joo, mä oon kuullut tossa. Mikä sitten, missä on niitä samoja tarinoita, tai siis siinä on niinku sellaisia tarinoita, siinä periaatteessa kertoo sellaista onko se hindulaisten? En mä tiedä, kenen se on. Se on joku ihan ikivanha niin uskonnollinen. Tai siis sen pohjalta on, että siitä on saanut vaikutteet tosi monet sen jälkeiset tarinat, kun siinä kerrotaan tyypistä, joka se on kuningas, jossa se seikkailee ja tekee kaiken näköistä, mutta sitten se ystävä kuolee. Mutta se ei pysty mitenkään hyväksyä sitä, että se ystävä on kuollut. Niin sitten se lähtee niinku haastaa sitä alamaailmaa, mikä siinä nyt olikaan, muistan niitä. Mutta se lähtee sinne, että nyt mä haluan, että niinku, se ei kuole enää, että se niinku herää. Ja lähtee sinne seikkailemaan, se vääntää siellä alamaailmassa. Mutta sitten se ei kuitenkaan onnistu tuottaa sitä, koska siinä on se, että se kuolema on lopullista. Niinku, tavallaan tämä ihmisen niinku tragedia, että me ollaan täällä, että meidän elämä kestää jonkin aikaa, sitten me kuolee, että sille ei voi mitään, se on niinku hirveän raskasta. Niin samahan käsitellään kaikissa kirjoista kuoleman niin kuin mysteeriä, siis niin erilaisissa uskonnoissa ja muissa, että miten suhtaudutaan tähän elämään. Niin kuin. Tähän tietynlaiseen todellisuuteen. Niin, että sehän niin kuin toistuu. Se on toistuva. Ehkä klassikoissa on se, että ne toistuu. Ja sitten kreikkalaisissa niissä tarinoissa ja kaikki. Ja iättömiä tietyllä tavalla. Niin, ja kreikkalaisissa niissä jumaltarinoissa on niitä kaikki
tai siis niitä niin kuin antiikin tarinoissa niitä, että siellä on niin kuin erilaisia tunteita, kateutta ja just vihaa, kostoa, himoa, mustasukkaisuutta, niitä käsitellään niin kuin vertaus. Niin sitähän ne toistuu koko ajan kaikissa tarinoissa. Mm. Että se on musta kiehtovaa. Niin se, kun noista kreikkalaisista jumalista ja näistä jumalatarinoista, olkoon se hindulaisuudesta tai tällaisesta, niin mun mielestä siitä tulee mieleen just semmoinen niin kuin kylän draama. Sille, tietenkin ehkä pienemmässä koossa toinen heittää jotain salamia, mutta siis jos sä mietit sen niin kuin ajatus- tai emootiotasolla, että mitä siinä tapahtuu. Niinpä. Että naapuri vei toisen kanan ja sitten iso sota konfekti, ja sitten se toisen kylän setä tulee siihen ja sitten niillä on tosi tietynlainen, niin kuin, kaikilla on oma tulokulma siihen asiaan. Niina. Ja periaatteessa ketään ei ole paha. Tai sillä mä tykkään siitä, koska kaikilla on niin kuin omat agendat tai sillä kyllä, mitä ne haluaa. Kaikki haluaa jotain. Mikä kertoo aika paljon niin kuin todellisuudesta. Mä oon lukenut, tuo Gilgamesh on tullut itse asiassa esille, miksi mä tunnistin ton heti. Mä oon kuunnellut sellaisen kirjan kuin Hero with a Thousand Face. Sä tiedät varmaan tästä kirjasta. Okei, se on joku, mä en muista sen äijän nimeä, mutta anyway. Niin siinä itse asiassa puhutaan siitä monolith, se hero's journey. Kaikissa näissä niin kuin antiikin tarinoissa ja uskonnoissa niin kuin puhutaan tietynlaisesta niin kuin sankaritarinasta. Joo, kyllä. Ja sitten ja sankari kohtaa tietynlaisen haasteen ja se haaste on joskus alkuvaiheessa, joskus se on loppuvaiheessa. Ja sitten se kasvaa aina ihmisenä ja oppii ja näin. Ja siinä käydään niin kuin kaikki, se on kirjoitettu kai joskus 1940, jos mä nyt oikein ymmärsin, mutta anyway. Ja se on siihen aikaan, mitä se on saanut tietoa niin kuin näistä uskonnoista ja niistä asioista, niin se on ollut tosi, tosi mielenkiintoinen kirja. Ehkä niin kuin semmoinen kirja, mitä aika moni niin kuin semmoiset self-help-ihmiset niin kuin tykkää ja promouttaa kanssa. Okay. Mutta siinä tuli toi Gilgamesh ja kaikki tällaiset niin kuin vanhat tarinat, ja siitä mulle tuli vaan mieleen, että et kun puhutaan, niin kuin, joo, mä itse niin kuin tunnistaudun, että mä kuulun niin kuin islamin uskoon, mutta mä en ehkä välttämättä ajattele kaikista samalla tavalla asioista. Then again, kuka ajattelee toisenkaan täysin samalla tavalla tietyissä asioissa. Mutta mä uskon, että monesti niin kuin mennään semmoiseen tietynlaiseen taistoon, että okei, onko tämä nyt, oliko se profeetta jonkun kalan tietysti sisällä? Niin kuin puhutaan tuosta. Niin, että oliko ne oikeasti taas semmoinen näin tapahtuma. Tai onko siinä jotain, mitä niin kuin Jumala yrittää niin kuin opettaa. Ja yleensä niin kuin tarinoissa on tosi iso opetus. Ja se opetus on, niin kuin sä sanoit, että se, joka lukee sen, niin se saattaa saada ihan erilaisia opetuksia siitä. Ja asioita, mihin kiinnittää huomioon. Kyllä. Ja sit musta tuntuu, että sillä ei ole mitään. No se ei ole fiksua, että jos me jäädään miettimään, että okei, no kuinka iso se kala oli, ja miettää sitä, vaan mitä se symboloi se kala, että asioita, niin kuin, että käydä valaan sisällä, että sä käyt tekemässä asioita, jotka on epämukavia, tai silleen, että se tunnetila, että sä oot jossain paikassa ja epämukavaa, mutta silti sun pitää yrittää ja pitää niin kuin kiinni. En mä tiedä, mä vaan heitin ton, koska toi tuli vaan niin kuin mieleen tosta. Tai uhrata asioita tai tehdä se oikea asia, vaikka se menee sun koko klaaniin vastaan ja koko sun yhteiskuntaan sitä mieltä. Niin mun mielestä nämä tarinat ehkä kertoo enemmän. Niin kuin eri tarinat kertoo eri asioista, mutta yleensä nämä klassikot ja sellaiset niin kuin, antiikin Rooman ja antiikin Kreikan tarinat, niin ne kanssa kertoo semmoisista tietynlaisista tosi ihmiskokemuksista, emotion tasolla. Joo. Ei ehkä silleen, että okei, me ei asuta missään vuoren ylhäällä ja heitetä salamiin, mutta sitten ne tunteet, mitä nämä henkilöt käyvät läpi. Kyllä mä uskon, että se, niin kuin, sen on kiva, että vanhaisissa kirjoissa, niin tavallaan vaikka se on kirjoitettu 500 vuotta sitten, niin sitten siihen tunnistaa itteensä niin kuin niistä tarinoista helposti. Että just ei niin kuin tuolla detailitasolla vaan, että mulla on niin ritariharniskaa, vaan että enemmän, että oikein mikä fiilis, jos tapahtuisi tämmöinen juttu. Tai. Ja sitten uusissa kirjoissa toki niin toistuu. Et en mä tiedä, kai se kirjat on niin kuin silleen, musta kirjoissa on ehkä se siistiä, että ne niin kuin mahdollistaa tuommoisista asioista puhumisen helposti vaikka toisen kanssa. Eli esimerkiksi jos joku asia on tosi vaikea, joku tosi haastava tilanne, mikä voisi olla nyt hetken meillä vaikka päällä tässä, niin sitten se voi olla helpompi jutella siitä jonkun vertauskuvatarinan kautta vähän. Että okei, okay, tämä on tosi ahdistava homma, ja vähän niin kuin se Joona siellä vatsassa niin kuin vähän tämmöisiä fiiliksiä. Sitten saa niin kuin sanoa ja puhua niistä jutuista silleen, että se ei ollut liian pahalta itsestä, ja voi turvallisesti puhua, mutta sitten kuitenkin pääsee ehkä ytimeen siihen vähän. Että se niin kuin antaa
silleen kielen joskus puhua toisen ihmisen kanssa. Mm. Silleen, se voi olla yksi, niin kuin mikä niissä on. Tai semmoinen, niin kuin, että niin, opettaa silleen, että se ei... Tuo on tosi vaikea pukea sanoiksi. Mm, se on silleen, niin kuin, että opettaa asioita toisen asian kautta. Juu. Että ei tarvitse silleen, mm. no sinä olet tyhmä ja niin. Et ymmärrä. Sen niin. Takia minä olen kertomassa niin, sinulle tämän vastaan, asian. Sitten mä olisin mut, näin. Niin, mutta mieluummin mä sanon silleen, niin. Että hei, oli yksi poika, se ei tiennyt, mitä joo, se tekee. Ja sitten sä oot silleen, haa, okei, okay, ehkä toi on vähän niin kuin minä. Mm. Mä oon yleensä toi poika, joka ei tiedä, mitä se tekee. Mm, ja sit se alkaa, niin kuin, aivot alkaa ruksuttaa ja sit alkaa niin kuin oppia miettimään asioista. Kyllä. Joo, ja sitten toisaalta sekin, että jos kirjoissa voi olla vaikka sanotaan semmoisia ihmisiä, jotka ei ole mun välittömässä läheisyydessä muuten normaalisti. Mm. Että okei, mä pääsen niin kuin kulttuurimatkalle vaikka toiseen maahan, että mä voin lukea vaikka sitten jonkun, ketä asuu Etelä-Afrikassa tai jossain, ja sitten aha, se on tollaista, selvä. Niin kuin mä menisin sinne ikinä, jos mä menisin, niin mä en näkisi sitä maailmaa niin kuin siitä näkökulmasta, koska mä olisin turistipaikasta tai tämmöistä. Mm. Tai jotain vaikka. Että se antaa semmoistakin tavallaan, voi antaa perspektiiviä, kun tuommoisia. Nyt kun maailma digitalisoituu, luuletko sä, että kirjat menettää merkityksen tai muuttaa muotonsa? Me ollaan muutettu tosi paljon asioita. Näet sä, että kirja tai lukeminen tai tämä ylipäätänsä. Tuleeko joku aikakausi, jolloin ne on silleen, että no meidän esi-isät ne luki kirjoja. niin kuin esi-isät on lukenut jotain kaivospiirroksia. Niin, niin. No siis kyllä mä uskon, että tarinat toki säilyy varmasti. Niiden, semmoinen, niin kuin, miten niitä sisäistetään, niin sehän voi olla monella eri formaatilla. Et nyt vaikka jos puhutaan peleistä, niin peleissähän on niin kuin, valtavasti tarinoita. Niin kuin videopeleissä tyyliin pleikalla. Et niissä voi olla siis tarina, että ne kertoo tarinaa, mutta ne kertoo eri tavalla. Ja hyvät videopelit on sellaisia, joissa on hyvä tarina, niin kuin roolipeleissä puhutaan. Niin, esimerkiksi. Et joo, varmasti kaiken näköistä sitten, kun tulee ne kaikki tulla VR-lasit, ja ties mitä implantteja päässä, niin sitten me koetaan asioita eri tavalla. Mutta mä uskon, että tommonen niin kuin, joku kuultuna tai sitten luettuna jollain tavalla se jollain tavalla meitä pysytään. Että mä en tiedä, mikä fyysisen kirjan rooli on. Vaikea sanoa. Kaikki aina ennustaa, että se kuolee, mutta ei se vielä kuolla. Mä ehkä veikkaan silleen, että tulee semmoinen tulevaisuus, että on kaikkea vaan rinnakkain tapa omaksua niitä erilaisia tarinoita. Että nyt on se äänikirja, mikä on ihan siistiä, että se on noussut, niin sit voi olla jotain munkinlaisia, mitä mä en osaisi kuvitella vielä. Että jotkohan julkaisee kirjoja niin kuin Instastory, niin kuin sinnekin voi pistää. Mutta se on tietenkin aika perinteistä tapaa periaatteessa. Luet sä itse ihan fyysistä kopioa? Tai luet sä niin kuin Amazon, Kindle näillä jutuilla? Suurimman osassa mä lainaan kirjastosta luen fyysisenä. Ja sit joskus Kindle ja niin kuin englanninkielisiä tietokirjoja, niin Kindleä mä otan ne sitten mäkin. Huomaat sä eron, kumman sä mieluummin tekisit? Mieluummin fyysinen. Koska mä oon töissä niin kuin itealalla ja mä oon koko ajan koneen ääressä ja mä oon niin koko ajan, jotain puhelimia säätämässä. Ja sit se on ainakin tauko siitä. Että siinä mielessä on niin kuin musta kiva, että on se semmoinen, että mikä laite, mikä ei tärise periaatteessa. Tai niin kuin välky. Vähän niin kuin mulle äsken päris tässä. Niin, kyllä. Tai siis toi kello. Tuli vaan mieleen näistä, niin kuin sä oot some-asiantuntija, tai silleen, että sulla on tosi paljon kokemusta ollut somen kanssa, ja teet sitä aika hyvin, ja sulla on ihan kiitettävä määrä niin kuin seuraajia tälleen. Oot sä kattonut sellaista dokkaria kuin Social Dilemma? En, olen kuullut sitä. Mikä se olikaan? Joku valvontakapitalismi tai joku tämmöinen. En. Mutta no siis ei silleen, että se olisi mitenkään hirveän uutta siinä mielessä, että säkin varmaan tiedät, että sä oot IT-alalla, että Google hyötyy siitä, että me saadaan Gmailit ja Google Driveit ja kaikkea tällaiset ilmaiseksi, koska mikään ei ole ilmaista. Niin, jostain. Mutta siis siinä vaan ehkä, mikä havahtuu, että kuinka suunniteltu se on. Sitä ei ehkä ikin mieti, että kuinka suunniteltu se meidän fiidi on, kyllä. Että mitä siitä tulee, kun scrollaa, sulla tulee varmaan podcasteja ja kahvakuulia ja kaikki tällaisia asioita, mitä sua kiinnostaa. Niinpä, right? Niinpä. Niin sit mä vaan mietin silleen, että kuitenkin joutuu olla somessa. Mm. Ja varsinkin, jos tekee podcastia, se on yksi tapa niin kuin reachaa kuuntelijoihin. Niinpä. Niin mitä mieltä sä oot tuosta niin kuin somesta ja somen käyttäytymisestä? Mä haluan kuulla sun mielipiteet, koska sä oot kuitenkin lukeminen on ehkä semmoinen just toinen puoli siitä somessa. Some on sellaista niin kuin nopeata instant gratification ja silleen, että sä elät ja näet ihmisiä ruudun kautta. Mm. Ja sit kirja on silleen, että sä näet ihmisiä sun ajattelun kautta. Joo. Ja sä joudut oikeasti niin kuin sytyttää sen tulen silleen kipinästä. Se ei ole helppoa. Ei ole.
tämä ei niin helppoa kuin katsoa. Eikö se just ei ole, se vaatii kyllä niinku ihan ponnistelua jopa. Mä olin siis 3 vuotta, mä tein jopa somea ihan ammatikseni, mä olin kouluttaja ja näin. Mutta siis, mitä mieltä? No sitä mieltä, että niillä algoritmeilla on valtava valta meihin. Ja sitten tavallaan se niiden palveluiden, jos puhutaan niinku isoista palveluista, Facebook, Instagram, Twitter, mitä mä nyt eniten käytän, niin tavallaan se, että millä perusteella ne esimerkiksi tekee sensuuria tai on tekemättä, mitä näytetään, mitä ei näytetä, niin semmoista asiaa on tullut itsellekin näkyväksi vasta viime aikoina, että että esimerkiksi Facebook sensuroi tiettyä sisältöä, esimerkiksi naisten jotain ruumiosia, mutta sitten siellä voi olla väkivaltaa. Ja sit tulee kysymys, että kuka päättää tämän, minkä eettisen koodiston perusteella se on tehty, ja että se ei läpinäkyvää. Sitten toinen on tämä algoritmit, että mä saan mun feedin materiaalia, tavallaan joo, mitkä mua kiinnostaa, mutta kuinka paljon siellä on semmoista, mitä mä niinku, ehkä oikeasti voisi mua kiinnostaa, mutta mä en ikinä näe sitä, koska se algoritmi jollain tavalla valitsee. Ja sitten siinkin on se, että onko vaikka sisällöntuottajia, kenen sisältö jostain syystä tulee blokatuksi, koska ne edustaa jotain arvomaailmaa, mikä sitten ei ole niinku näiden palveluiden mielestä hyvä. Sitten on se ristiriita, että kuitenkin niissä on pakko olla, että haluaa, jos haluaa johonkin sen sanansa kuuluviin. Mutta niissä on paljon semmoista just tavallaan näkymätöntä, ja sitten kun niitä ei oikeastaan ikinä avata tietenkään julkisesti, koska se on niiden kaupallista niin kuin bisnestä, mitä ne saa mainoksia juutettua meille, niin me ollaan niin kuin tosi paljon sen armoilla, ja sitten siinä tulee ehkä se harha, että no varmaan tämä netti, niin tällähän, kun mä menen netissä katsoa, niin mä löydän näin, ja varmaan tämä näin tämä asia on, mutta sitten siinä on niin paljon semmoisia päätöksiä, mitä mä en ole tosiaankaan tehnyt. Että jos vertautaan Ysärin nettiin, niin se oli ihan erilainen. Et kun mä oon ollut siellä niin koko ajan, niin se on tosi paljon muuttunut siitä kyllä. En mä tiedä, onko se niin kuin supervaarallista, mutta pääset niin kuin tiedostamaan sen. Ja tiedostaa, miten se mainonta toimii, vaikka millä perusteella mä saan mainoksia. Se on tärkeä ymmärtää mun mielestä. Et se on niin semmoista tämän ajan yleissivistystä olisi ehkä sille ihanteena, että ymmärtää, että miksi mä saan mainoksen tästä asiasta. Niin kyllähän siinä on ihan looginen syy, ja mä pystyn sen periaatteessa tsekkaamaan. Ja sitten jos on ikinä tehnyt sitä mainontaa asiaa, niin tietää, miten niitä kohdennuksia rakennetaan, niin mä voin valita, että henkilö, joka asuu tässä paikassa, on kiinnostunut näistä, on harrastanut tuota ja opiskellut tuolla. Ja niin kuin, tärkeä on ymmärtää, että kuinka tarkkaa se voi olla. Just sekin, että niin kuin sulle ja mulle se on, kun me ollaan kuitenkin oltu IT-alalla ja sitten kuitenkin säkin vaikutat sellaiselta pohtivalta henkilöltä, että hei, mitenköhän tämä YouTube toimii? Sä oot käynyt sun, kun sä oot mennyt YouTubeen, sä oot alkanut miettiä silleen, että okei, no tälleen tämä YouTube toimii. Kyllä. Sulla on karkea käsitys siitä. Nyt jos sä saisit resurssit, sä voisit tehdä YouTuben, koska sä tiedät, miten se toimii silleen karkeasti, right? Mutta sitten on tosi paljon, ja ehkä nuorempaa väkeä, jotka ei niinku mieti niin paljon, koska ne on elänyt niinku maailmaan niin uutta ja kaikki on niin uutta ja sitten haluaa just, että okei, sopii tähän maailmaan ja löytää sen oman paikan. Joo, ja keskittyy siihen. Ja sitten sulla on niinku Instagram ja Facebook ja TikTokit on siellä vaikuttamassa ja kertomassa kyllä sulle, minkälainen maailma on. Ja sehän on ehkä tässä niinku kaikista vaarallisinta. Et on, se on vaarallista. Kun sä et tiedosta sitä ja sitten sä et edes ymmärrä maailmaa täysin, eikä sen takia, että mä sanoisin, että mä ymmärtäisin paremmin. Joo, vaan se on se kokemus, niinku on yksi asia, mitä mä niinku iän kanssa... Mä puhun ihan, kun mä oon tosi vanha. No mutta jotenkin tuntuu, että iän kanssa on oppinut ymmärtää ja antaa asioiden olla. Ja sellainen tietynlainen, että okei, tämä on nähty juttu. Tämä on tehty Ysärillä kanssa, tiedätkö? Ja 2000-luvulla on tehty taas tätä. Mutta toi, mitä sanoit vaikuttajista, niin se on tosi kiinnostava, koska että se semmoinen niin kuin parasosiaalinen suhde, mikä voi syntyä, että kun mä seuraan tätä henkilöä pitkään, niin tavallaan mä kuulen sen ääntä, näen sen ehkä kuvan, jos me puhutaan vaikka podcastissa. Ja voidaan puhua, että me seuraan pitkään jotain podcastia, niin tavallaan kun on sellainen fiilis, että mä mukamassa tunnen tämän henkilön. Mä tiedän, mitä se ajattelee, niin kuin, mitä mielipiteet sillä ehkä on. Niin se on tuttu tyyppi, ja sitten kun se suosittelee siellä jotain juttua, niin sitten mä oon, no tämä on varmaan hyvä, koska tämä mun kaveri suositteli tätä tässä. Niin sitten eihän mä aina tiedä, millä perusteella hän suosittelee niitä juttuja. Että onko se niin kuin ihan, niin kuin eettinen se prosessi on, ja niin kuin... Tästä oli mun juttelin yhden tämmöisen vastuullisuusvaikuttajien kanssa tästä ihan äskettäin, sen takia tämä pyörii mulle ehkä mielessä, mutta se on, sekin vaatii semmoista niinku lukutaitoa, että ymmärtää, että miksi tämä ihminen haluaa nostaa juuri tämän asian mulle nyt. Kuka hyötyy siitä jutusta, mikä on julkaistu. Tämä pätee musta mediat lukutaitoa, että kuka hyötyy vaikka tämmöisestä retoriikasta, politiikasta tai jossain kaupallisessa mielessä. Niin siitä, senkin kelaaminen on musta tosi tärkeää. Enkä mä sitä aina tee. Mutta niinku,
välillä tulee mieleen. Ja jos sä teet sitä tarpeeksi pitkäksi, niin sit sulla on foliohattu päässä. Niin, tuleeko mä ihan kyyninen? Miksi sä sanoit noin? Onko sä nyt, kuka sut on palkannut sanoa tuon? Niin kuin, ehkä on sekin vaihtaa yveriksi. Joo, ja meillä on taipumus ihmisenä, tai mulla on ainakin taipumus tehdä, niin kuin viedä kaikki asiat niin kuin yveriksi. Joo, joo, ymmärrän. Silleen, mä oon silleen, että ahaa, mun parhaan mikin. Mä sanoin, että se maksaa joku 500 euroa. Sitten se on silleen, että mä en tarvi mitään muuta kuin vaan sen mikin. Niin joo. Et vie kaikki asiat niin kuin tietyllä tavalla överiksi. Niin. Joo, joo. Mutta ehkä välillä silleen okei, että voi, niin kuin jos ymmärtäisi jotain, miten algoritmit toimii, miten tämä vaikuttamismekanismi niin kuin toimii ihmisten välillä, niin se on ihan tärkeää. Siis niin kuin yleistietoa tai sellaista, mikä on hyödyllistä, mä uskon, kaikille. Eikä tarkoita, että kaikkien pitäisi rupeta epäilemään sikana. Ei. Mutta sitten myös... Toi on tosi jännä, koska me ihmisenä me ei ole muututtu tuhansiin vuosiin niin kuin fysiologisesti. Niin, mutta sitten toi teknologia on kehittynyt niin, niin kuin hulluu tahtiin. Totta. Nämä nykyiset prosessorit. Totta. Periaatteessa mun älykello on parempi kuin ensimmäinen tietokone. Niinpä. Tiedätkö, mä pystyn tehdä enemmän asioita kyllä, tällä, kyllä. Mikä on tosi jännää. Ja sitten... Ja sitten se on mennyt siihen suuntaan esimerkiksi, että sanotaan, että mä poistan Instagramin, ja mä sanoisin, että Instagram on ehkä semmoinen, mun mielestä tämä on subjektiivinen, mutta semmoinen niin kuin someiden niin kuin kuningas. Niin, tai semmoinen, niin se näkyy olevan nyt, joo. Koska siellä on vähemmän tekstiä, vaan kuvaa, video ja sitten tosi lyhyitä pätkiä. Ja ehkä TikTok on enemmänkin, se on niin kuin narkkaamista mun mielestä. Se on silleen niin kuin... Ei nopeasti no niin, tuo. Taas, joo, ja sitten se vaan jatkuu ja sitten sä oot vaan niin kuin, että wow, mulla meni 3 tuntia tässä, miten tämä on mahdollista. Mut Instagram on ehkä sellainen, niin kuin, nyt jos mä lopettaisin nyt Instagramin, niin mulle tulisi semmoinen tietynlainen olo, että onko mä enää rekistereissä. Ymmärrän. Onko mä enää listoilla, onko mä enää kansalainen, onko mä enää niin kuin, mukana missään. Kyllä. Ja se ahdistaa tietyllä tavalla, koska syy, miksi mä koen, että mä oon elossa, on se, että kun mä puhun, niin mä näen, että sun naama muuttuu, ja sitten sä niinku päästät ääniin, ja sitten välillä sä kommentoit mun asioihin, ja välillä sä kerrot asioita. Ja se tietynlainen vastakaiku, mutta sitten kun mä menen Instagramiin, mä saan niinku satojen ihmisten vastakaikua. Niinpä. It makes me feel alive. Juu. Ja sit jos mä lähden sieltä pois... Niin, ja mistä saat sen? Onko mä enää olemassa niin teoreettisesti tai silleen niin filosofisella tasolla? Ootko miettinyt aspektia? Joo, mä sitten miettinyt, että siis... Ja sulla on vielä lapsia. Niin. Miten niin kuin, silleen, mä ehkä tulevaisuudessa niin homman lapsia, mua ahdistaa tosi paljon niin tämä maailma. Niin. Mitähän tuohon sanoisi? Nyt siis kyllä se on... pakko olla ikään kuin jotenkin jossain noissa. Varsinkin jos tekee tämmöistä, niin kuin mitä me tehdään, että halutaan julkaista ihmiselle juttuja. Mm. Että jos mä tekisin sitä niin kuin podcastia vaan, mä äänitän ja sitä kuuntelen yksin, niin sittenhän se olisi ihan yksi haile. Mutta nyt mä haluan, että muutkin sen kyllä kuulee. Mun mielestä ne jutut on ihan hyviä, mitä siellä on, ja varmaan moni voisi niistä saada paljon irti. Niin sitten se Instagram on tavallaan nyt, niin kuin sä sanoit, niin se aika keskeinen mesta. Mä huomaan, että siellä, kun mä julkaisen sinne jotain juttuja, niin siellä tulee ne yksityisviestejä, ihmiset reagoivat, ne seuraa aika tarkkaan joskus, että mitä mä heitän sinne ja kommentoi, ja sitten on hirveän vastavuoroinen meininki. Mutta sitten siinä on myös se, että kun mäkin tykkään niin tietyllä tavalla huomioista, varmaan siksi mä teen tämän juttuja, niin sitten siinä on myös se niin riski, että siitä, kun sitä huomioa tulee, niin että ohjaako se mua tekemään asioita, mitä mä en haluaisi tehdä. Että ehkä siinä on se, että on niin, tai siis, no tämä on helppo tälleen niin viisastella, mutta olisi hirveän tärkeää ymmärtää, mitkä ne omat arvot on. Että vaikka että mistä mä haluan puhua, tai minkä puolesta, niin mikä mulla on tärkeää, että kun mä pidän niistä kiinni, että mulla on joku semmoinen perus niin kuin idea, että mikä mä niin kuin tyyppinä oon tai mitä mä niin kuin tässä oon edustavani ja näin, niin sitten vaikka tulee niin kuin signaaleja, kun niitä tulee niin sikana, niin ehkä mä osaan suhtautua niin kuin silleen toivottavasti, niin kuin, että okei, tohon mä en lähde, että toi ei mun, mutta sitten tää on jees. Niin se arvovalinta tai joku tämmöinen varmaan sitten on niin kuin semmoinen, mikä vaikuttaa, että kuinka pitkälle mä oon valmis lähteä johonkin juttuun, niin kuin tälleen heittona. Et miten lapsia tai mikä tahansa, että minkälainen niin kuin perusturvallisuuden joku kokemus on tai miten hyvin tuntee itsensä, niin auttaa sitten tekemään. Enkä mä sano, että kaikki varmaan tekee övereitä silloin tällöin jossain jutuissa ja näin. Mutta se on niin kuin semmoinen niin sanottu suojaava juttu. Ehkä. Mun mielestä ehkä entistä enemmän me tarvitaan
rutiineita tai asioita, mitkä vahvistaa meidän just semmoista minäkäsitys tietyllä tavalla ja suojaa sitä, niin kuin, että, koska siellä saattaa olla 10 ihmistä, jotka sanoo, sä oot tätä. Sä niin toki ruma, toi on. Tiedät, sä oot tätä ja kiusaa suojella tietyllä tavalla. Ja sitten niin olla silleen, että hei, toi ei todellista. Ja, tai silleen jotenkin niin kuin erottaa sen asian, eikä anna sen vaikuttaa tai huomaa, että okei, että miksi mulla on nyt niin stressaava olla? Tämä johtuu siitä, että mä oon hengannut tosi kauan somessa, mikä ei ole oikeasti todellisuutta, tiedätkö? Ja mun keho on luotu silleen, että mun pitäisi oikeasti liikkua ainakin 4 tuntia silleen tasaisen tahtiin, tiedätkö? Niin sit niinku, jotenkin niinku erottaa sen elämän osana ja muistaa sitä jatkuvasti, onko se meditaatio, onko se rukous, onko se kirjan lukeminen, onko se ihmisten kanssa niin kuin ulkona käveleminen tai tällainen. Musta tuntuu, että me tarvitaan entistä enemmän tällaisia asioita. Ja sitten jotenkin tämä korona on boostanut ton somen käyttöä. Niin on. Koska me ollaan niin kuin steroideissa, koska me ei saada nähdä ulkona ketään. Ja... Joo, siis, mutta siis mä mietin, jos kun sanoit tuonne, että jos vaikka jotain vakavaa kiusaamista tai muuta, niin mä tiedän, miten tuommoista pystyisi käsittelemään. Että se on niin 24/7, että se on ihan eri asia, jos pelkästään vaikka koulussa ja sit niinku jotain, mutta sitten kun se on, siis mä en pysty kuvittelemaan sitä, että se vaatii jo niinku ihan yliinhimillisiä voimia niinku varmasti selviytyy. Hei, meillä on lisää yhteisiä tuttuja. Joo. Zaki Ajedani. Joo. Zaki on meidän yhteinen tuttu. Mitä sä tunnet Zakin? Shout out to Zaki. Terve. Tiedän, että Zaki katsoo ja kuuntelee. Mahtavaa, jos kuuntelet. Zaki oli mulla siis vieraana äskettäin podcastissa, mutta sitä ennen mä oon tullut varmaan ehkä 5-6 vuotta sitten somen kautta. Hän oli silloin hän siltikin yrittäjän hommia. Sitten mä olin niin kuin silloin kanssa, tein alalla töitä. Ja sitten me käytiin musta niin kuin ihan silleen jossain vaiheessa, oltiin Twitteristä jossain tututtu, niin käytiin kahvilla, juteltiin niin kuin ihan vaan, no mikä meininki. Siis silleen niin kuin semmoista ihan vaan rehellistä tutustumista jotenkin. Tosi mukava tyyppi. Ja sitten meni jonkin aikaa ja 2019 keväällä hän sitten oli keksinyt, että hän järjestää niin kuin Fight Club-elokuvan 20-vuotisjuhlanäytöksen Suomessa niin kuin jonkun kaveriporukan kanssa. Että heillä oli niin kuin idea, että vuokraa ton, mikä hitto se leffateatterin nimi on siinä, niin kuin kasarmi, tai siis sen, niin kuin sen Tuomiokirkon torin vieressä pieni leffateatteri. Vuokraa sen, näyttää Fight Clubin ja kutsuu sinne, niin kuin, ne myy liput toki, mutta sitten kutsuu niin kuin tuttuja ja tällaista, niin kuin pieni sali. Ja sitten he halusivat, että siellä on niin kuin 3 puheenvuoro ennen sitä leffaa. Että se on niin kuin spesiaali juttu, että juhlitaan sitä Fight Clubia ja sitten puhutaan niin kuin jotenkin nämä aika semmoista semi-diippejä niin kuin esityksiä. Siinä oli 3 esitystä, ja Zaki sitten niin kuin kutsui muut 1 puhujaksi. Mm. Ja se oli ihan mieletön juttu. Ja se oli siis nyt, niin kuin, tästä on nyt 2 vuotta kohta, maaliskuussa 2019. Ja sitten se oli siinä, kun mullahan Fight Club on yksi merkittävimpiä leffoja mun elämässä. Ja myös se kirja on siis ihan tosi tärkeä, mutta se leffa erityisesti. Mm. Niin mä pääsin sinne mukaan tekemään sen puheenvuoron, ja sitten mä siinä kävin läpi kaikki niin kuin se oli semmoinen vähän, mä ehkä vähän hävettää se puheenvuoro. Mä päätin, että nyt vedetään sitten niinku tosissaan, niin sitten mä kerroin mun semmoisesta 3 elämän kokemuksesta, mitkä on niinku tuhonnut mun uskon niinku tähän tämmöiseen maskuliinisuuteen ideaan, mikä mulla on ollut, mikä sitten mun mielestä liittyy siihen elokuvan tarinaan, niinku, koska yksi tulkinta siitä on se, että se henkilö yritti ensin olla yhteiskunnallisesti tosi niinku hyvä ja semmoinen, niin minä tsemppaan nyt tässä, kun mulla on hyvä duuni ja mulla on kivat kalusteet kotona ja kaikki on hyvin, mutta sitten se kuitenkaan ei ollut tyytyväinen. Ja sitten se niin kuin lähti siihen reittiin, että se lähtee niin kuin siihen maskuliinisuuteen ja väkivaltaan ja fyysisyyteen ja niin kuin siihen semmoiseen niin kuin ehkä seksistiseen niin kuin suhtautumiseen niin kuin naisiin ja semmoiseen, niin kuin, mitä sanotaan, nykyään mä käytän sitä toksinen maskuliinisuustermiä, mutta kuitenkin se on, että superäijä, mikä se, ja se oli semmoinen tietynlainen juntti cool. No joo, ja sitten siinä oli se tappelu, ja se niin kuin hakataan, ja niin kuin, tavallaan se kamppailulajien siisteys, mikä siinä kanssa tuodaan esiin. Ja näin, ja sitten kuitenkin lopulta se sitten vasta sitten jotenkin mun mielestä rauhoittui, se löysi niin kuin itsensä, kun se jotenkin rentoutui siihen, että sen ei tarvitse yrittää niin kuin olla sitä kilttiä, eikä sitä kovaa tyyppiä, vaan olla jotain, ja sitten se pystyi rentoutua ja olemaan sen naisen kanssa, kenen se tutusi tosiaan leffa-alussa. Että se oli niin kuin silleen kiinnostava. Mutta sitten tavallaan siinä mun omassa puheenvuorossa mä vähän puhuin niin kuin tosta teemasta, mutta omasta näkökulmasta, omista tapahtumista, mitä mulla on elämässä tapahtunut. Ja siitä jäi vähän semmoinen, niin kuin, ei nyt trauma, mutta semmoinen, että ei vitsi, miksi mä nyt sanoin noin kaikki ääneen siellä niin kuin vieraille ihmisille. Mutta sitten oli hyvä, siitä oli ihmiset jonkin verran palautetta, olipa kiva. Mutta
mä jotenkin halusin, koska se leffa oli antanut mulle niin paljon tuohon miettimiseen, että Saki oli niin makea, kun se pyysi, mutta mä halusin sitten lataa siihen niin kuin sitä juttua. Ja, mutta toi on super cool, koska tiedätkö, niin kuin, ihmiset, kun sä teet siitä henkilökohtaisen, niin se saa semmoisen erilaisen makuvivahteen. Joo. Se on se, tiedätkö, se ei ole se grillipihvi, vaan se on jossain tietyssä. Tietty puu, joka tuo tietynlaista aromia siihen tai sellaisen. Mm. Niin mä veikkaan, että ihmiset aina arvostaa oikeita elämän kokemuksia. Hyvin varmasti. Tai silleen, esimerkiksi kun mä luen kirjoja, niin mä luen tositarinoita tai sitten jotain myyttejä, niin kuin antiikin myyttejä. Aivan. Koska antiikin myytit kertoo sen ajan ihmisistä ja ajatusmaailmasta ja meillä on hirveästi muututtu. Mm. Ja sitten tositarinat, koska hei, tämä on oikeasti tapahtunut jonkun elämässä. Ehkä tämä voi tapahtua mun elämässä tai mun ympärillä olevien niin. ihmisten elämässä, että mitä mä voin oppia siitä. Right? Mm. Niin toi on mun mielestä tosi, tosi hienoa, että sä toit sitä. Mitä mieltä sä oot niin kuin toksisesta maskuliinisuudesta? Siitä puhutaan tosi paljon. Mm. Niin kuin, tai se on ollut semmoinen aihe, mikä on tuotu tosi paljon. Mm. Ja tietyllä lailla, miten tämän sanois silleen, että mikä on oikea tapa olla mies? Tiedätkö, kun puhutaan tosi paljon siitä, että miehet tosi paljon arvostelee naisia, että miten naisten pitäisi olla. Mm. Sitä on tapahtunut ehkä historiassa enemmän. Miehelmällä on ollut enemmän valtaa yleisesti. Mm. Se on niinku semmoinen karu fakta, että naisia on enemmän, mutta sitten me ollaan aina oltu niinku vallassa, tai miehet on ollut enemmän vallassa, miten sen sanoisin, että nyt on ehkä asiat kääntymässä tietyllä tavalla, että nyt on laitettu se suurennuslasiin mieheen, että niinku, tämä on toksinen mies, ja sitten mies saattaa menettää duunin ja naamansa, häpäistä yhteiskunnan edessä, että tällainen ilmiö on tapahtunut, mitä ehkä ennen tapahtunut niin paljon. Joo, tuo on iso kysymys. Tai siis niin kuin ylipäätänsä ajatuksia, sulle ei tarvitse olla mitään valmiit vastauksia, ellei se mene kunnallisvaaleihin. Ei mulla kyllä ole, mutta siis, no ensinnäkin, mutta Sakille se iso peukka, niin se järjesti sen jutun. Ja siinä mun mielestä niin kuin, hän edusti, hän niin kuin toteutti semmoisia hyveitä, mitkä on joskus klassisesti mun mielestä liitetty niin kuin jostain syystä niin kuin semmoiseen maskuliinisuuteen. Että hän oli rohkea, ennakkoluuloton, järjesti sen tapahtuman. Oli tosi toimelias, tuottelias, niin kuin sellainen niin kuin tavallaan, että teki sen. Mut siitä puuttu kaikki sortoelementit, väkivalta, se, että jollekin tähän tahallaan paha mieli. Käytetään niin kuin, tavallaan käytetään valtaa väärin. Niin sitten se oli niin kuin mun mielestä semmoista niin kuin hyvää. Ja sit toisaalta mun mielestä noin tämmöiset hyveet ei ole sukupuolisidonnaisia. Niin. Että se on niin kuin tavallaan semmoinen... Toksisuus on toksisuus yleisesti. Niin, siis toksinen tarkoittaa siis myrkkyä. Myrkys on semmoinen, niin kuin joku on sanonut, että only dose makes the poison. Eli sä voit vetää arsenikkiin jonkun pienen määrän siitä, ei mitään haittaa, jostain jopa hyötyy. En sano arsenikista, mutta siis sillä tavalla jotain niin kuin aineet käytetään niin kuin lääkkeissä, mutta sitten jos sä vedät niitä överistä. No anyway. Mutta se pointti siinä... Mutta mitä siitä seuraa sit sun tekemisestä? Ja sitten, että toksisuus mun mielestä tarkoittaa sitä, että jos mä toteutan ihmisenä semmosia toimintamalleja, mitkä satuttaa joko mua, mun läheisiä tai sit muita ihmisiä, niin silloin ne on myrkyllisiä. Mutta lähtökohtaisesti vaikka rohkeus tai empatia tai hoivavietti tai voima, niin ei ole mun mielestä hyviä tai huonoja. Vaan sehän on, että miten mä käytän niitä, ketä kohtaan, millä tavalla, mikä tilanne on. Kontekstisidonnainen. Niin, että jos mä oon silleen, jos mä heitän jonkun vitsin niin kuin susta tässä tilanteessa, ja sitten kummatkin ollaan sitä mieltä, että tämä on niin kuin ok, ja se, niin kuin, se ei ole mitenkään semmoinen, että sä et pysty puolustautumaan, tai, niin siitähän se ei ole mitään ongelmaa, mutta jos mä ollaan jossain muualla, ja sitten mä niin kuin, ikään kuin pilkkaisin sua jossain semmoisessa ryhmässä, miksi ne muut sitten, ja sitten sä et kokisi, että sä voisi enää toimia jonnekin turvallisesti ryhmässä, niin tässä olisi niin kuin väärin tehty. Että siinä mun mielestä se keskustelu, se toksisessa maskuliinisuudesta mennyt semmoisesta niin kuin pieleen, että sitten kun joku sanoo sen sanan parin, niin joku tulkitsee sen tarkoittavan niin, että kaikki jotenkin miehisyys on niin kuin myrkyllistä, mutta sitähän se ei tarkoita. Vaan se tarkoittaa semmoisia toimintamalleja, mitkä satuttaa. Esimerkiksi jos töihin tulee nainen, se on ainut nainen tyyliin siellä duunipaikassa, ja sitten jengi sanoo siinä, okei, meppä keittää nyt kahvit siitä, että kun sä et muuhun pysty.
niin sehän on niinku hirveätä. Se on vallan, se on vääräluista vallankäyttöä, ja sitten se viedään ihmisyys siltä tyypiltä silleen, ja sitten se niinku tungetaan vaan siihen, että sä oot pelkästään sen sukupuolen edustaja tavallaan. Mm. Mikä on musta toiset, jos sä teet miehille, niin se on ihan sama juttu. Tai sitten toksisesta maskuliinista voi olla se, että sanotaan, että mulla on vaikka joku, tai mun on ollut siis, no oikein, mielenterveyden ongelma, vaikka niin kuin masennusta. Niin se, miten mä oon toiminut alun perin toksisesti siinä, missä mä kerron siellä Fatal-tapahtumassakin, niin mä pitkään sinnittelin, että mä en vaan vittu hae sitä, anteeksi, mä kirjoin, hae sitä apua. Ja sit mitä kävi, niin mun meni tosi paljon huonompaan suuntaan, mä olin ihan niinku todella siis niinku sille semmoisen rajalla, kunnes sit mä niinku mut jopa niinku puoli pakotettiin, ja sit mä menin hakemaan sitä apua, ja sit mä sain. Eli tavallaan se semmonen skripti siitä, että mies ei hae apua. Mies on kova, mies on vahva, mies kestää mitä vaan, niin se oli mulle myrkyllinen siinä tilanteessa, koska mä olisin voinut kuolla siihen tilanteeseen. Mm. Eli tavallaan silloin se oli myrkyllistä. Mm. Mutta joissain tapauksessa voi olla taas se, että mä voin käyttää sitä samaa energiaa, että mä jaksan painaa jonkun tietyn lyhyen aikajakson vaikean tilanteen läpi, että mä oon sitkeä, mä en välitä tästä kivusta. Mutta eihän se niinku pitkään tähtäimen semmoinen strategia toimi mitenkään, vaan siis kun me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä niinku sille heikkoja. Että tota, se on sitä kans. Tai sitten, että mä en voisi niinku jotenkin, no vaikka näyttäisi, että jos mulla on lapsia, että jos mä en voisi näyttää, mä kokeisin, että no mä oon niin mies, mä en voi niinku näyttää niille sitä välittämistä. Tämä on absurdi esimerkki. Mm. Mutta siis periaatteessa voisi olla semmoinen, niinku, ehkä mun edelliset sukupolvet on vähän joutunut elää siinä maailmassa, että niillä on ollut se, että no hei, mies käy töissä ja se on siinä. Mm. Mutta sitten mulla on ollut taas mahdollisuus niinku näyttää niinku läheisyyttä ja olla niinku enemmän läsnä. Ja varmaan uusilla niinku nuoremmilla miehillä on vielä enemmän niinku vapauksia. Ja musta se on niinku taas hyvä, koska se vapauttaa sit niinku oleen, niinku minkälainen mä sit luontaisesti on enemmän. Ja mulla on enemmän tilaa. Että jos aikaisemmin oli vaan, että sulla oli tää malli, että tää on niinku se kapea, että mies on niinku tuo, se ei puhu, ei pussaa, vetää viinaa ja hakkaa sen läheisiin. Niin tavallaan, jos nyt siinä on enemmän variaatio, tiedätkö? Niinku, et se on musta hyvä, että se niinku antaa tilaa, niin se... Mutta sitten taas, jos joku on semmoinen luonteelta, että hän haluaa niinku olla silleen, niin mulla on semmoinen klassinen niinku äijä, jotenkin, että arvostaa niitä äijäjuttuja ja tykkää vaikka niinku tietynlaisista jutuista, niin eihän sekaan väärin. Mm. Mutta tuossa on taas, niinku, tuossa on just se ero, että... Se on tietynlainen myös asenneero, että okei, joku tykkää käydä salilla, tehdä kovaa, no käy salilla, mutta sitten voi olla kuitenkin tosi semmoinen, se on enemmänkin, että millainen henkilö sä oot kuin että mitä sä teet. Niin, silleen, niin kuin, että okei, joku saattaa näyttää tosi niin kuin macholta, mutta sitten se on oikeasti tosi ystävällinen. No, ja sitten kun näkee tollaisia ihmisiä, niin mä oon tosi, niin kuin, mä oon tosi iloinen, silleen, kun mä näen sellaisia niin kuin jättiläisnäköisiä, niin kuin näyttää niin sanotusti tosi mulkuilta. Toi varmaan räkii ihmisten päälle ihan hukitse. Mutta sitten ne on niin kuin maailman kiltimpiä ihmisiä. Kyllä. Niin se näyttää silloin, että okei, sulla on jotain, millä sä pystyisit, tai toi tulee ihan mihin tahansa, että sä oot rikas ihminen, tai jotain, että sulla on tietynlaista valtaa, ja silti sä haluut olla armelias ja semmoinen tosi siunaus muille ihmisille, ja sillä, niin se kertoo siitä. Ja niin. Mutta sitten se toksinen käyttäytyminen on ylipäätään semmoinen, että kaikki ei ole hyvin, tai silleen, niin. Niin kuin, että pitää sitä valtaa minä, tai silleen, any means necessary, että mä oon siellä korkeammassa, ja sitten aina semmoinen tietynlainen tarve, että minut huomioidaan, ja että se on ehkä sitä, mitä siinä on. Niin, kyllä. Mä ajattelen, jotenkin se niin kuin se... Ja sitten kun sä filtteröit niin, asioita, mitä sä haluisit tehdä, mutta sä et tee vaan sen takia, että tää näyttää, mä saatan näyttää liian epämiehekkään. Joo, no toi on yksi varmaan ilmentymä. Siis toihan riippuu, ei ole pelkästään niin kuin henkilökohtainen, vaan jos sattuu elää semmoisessa yhteisössä, jossa kaikki... Okei, sanotaan vaikka, mä haluaisin harrastaa tanssia. Ja nyt mä elän niin kuin semmoisessa ympäristössä, että jos mä harrastan tanssia, niin kaikki on all right. Mutta mä voisin elää semmoisessa ympäristössä, kaikki on silleen, että sä oot jotenkin vääränlainen, kun sä teet tuota. Sä et voi tehdä. Sä et kelpa meille, jos sä teet. Niin sehän on niin kuin taas siis satuttavaa, koska sitten se ihminen ei pääse toteuttaa itseensä. Niin, tämä on tämmöinen, se on niin kuin musta, se riippuu tilanteesta, eikä kukaan ole niin kuin absoluuttisesti niin kuin silleen toksinen, mutta varmasti voi käyttäytyä niin. Ja mä oon käyttäytynyt itseäni kohtaan ja muikin kohtaan siellä kyllä. Ja, tota, näin. Mutta siis
Mutta taas kuka ei ole, kaikki on tehnyt virheitä ylipäätänsä, kun me kasvataan, mutta se on paras, kun hän oppii virheistä. Mutta musta näissä niinku, jutuissa on se tärkeää tässä keskustelussa, että niinku, nyt meillä on tämmöistä aikaa, että näistä kaikista voidaan puhua. Niin sitten me voidaan miettiä, että okei, että miehen rooli, niin kuin mekin voidaan keskustella vaikka tässä, että okei, miehen rooli, että vaikka sun mielestä siihen kuuluu nämä asiat, lista, ja mun mielestä siihen kuuluu nämä. Niin meillä voi olla eri käsitys niinku, omista taustoista. Ja sitten me voidaan miettiä, niinku, että no okei, no, musta, no tää on kuuluu perinteisesti miehen rooli, niin kuin tää mun meiningissä, mutta en mä kyllä tiedä, että nämä jutut tästä, nämä kolme juttua on musta ok, mutta nämä loput ei. Niin meillä on niin mahdollisuus puhua, ja sitten niin miettiä, että ei tää nyt kyllä, mä en niin jaksa tuota puolta tästä, mä en niin halua sitä. Musta se on, niin kuin, että se on niin tosi hienoa, että me voidaan jutella näistä jutuista. Et, eikä se tarkoita se, niin kuin, mutta tietenkin jos oma identiteetti jotenkin hirveän sidottu siihen niin kuin, tietynlaiseen rooliin, ja joku sanoo, että niin, että miehisyys on jotenkin väärin, niin sä oot niin, niin, silleen, niin kuin supermiehenä siinä koko aika, niin sitten voi tuntua silleen, niin kuin se identiteetin hyökkäyksen, mutta eihän se sitä tarkoita välttämättä. Mutta musta niitä on jotenkin hyvä pilkkoa osia, ja sen takia kirjat on niin kuin ne auttaa myös tässä, että sä voit niin kuin katsoa, että okei, tuossa on tommonen ja tuossa on tommonen malli, ja niin kuin näkee, että niitä on erilaisia niin kuin tapoja olla, niin kuin mikä tahansa periaatteessa. Ja sitten ylipäätänsä, että niin kuin asiat melkein, niin kuin asioille annetaan sukupuoli. Mm. Right. So, pukeutuu siististi. Onko se nyt nainen tai mies niin, asia? Niin, just se tiedätkö, niin kuin, niin. Sanotaan, että jonkun mielestä, mun mielestä silleen, niin kuin, vaatetus ja tällainen muoti on semmoinen, mikä mua kiinnostaa just jonkun näin. Verran, mutta sitten taas voi olla, että sua ei kiinnosta. Ja sitten mä saatan assosioida sen taas mun miehisyyteen, mutta sitten sä et tee sitä. Mutta sitten ylipäätänsä se, että, niin kuin, että nykyään on silleen, että on poikien juttuja ja tyttöjen juttuja. Mun mielestä silleen, että on vaan juttui. Ja me kiinnitetään liikaa siihen, että onko tämä nyt poikien juttu tai tyttöjen juttu. Että ollaanko me menty tietyllä tavalla taaksepäin. Tietyllä tavalla me ollaan päästy eteenpäin. Että me hyväksytään, että kaikki voi tehdä kaikki asioita. Mutta samaan aikaan silleen, että, niin kuin, että älä sano, että toi on tyttöjen väri. Älä sano, että toi on poikien väri. Tai silleen, niin kuin, että wow, just chill. Tiedätkö, niin kuin, toi on vaan väri. Tykkäätkö siitä väristä? No hyvä juttu. Ja tee sitä, mitä sun sydän sanoo, tiedätkö, kunhan sä et satuta ketään muita ihmisiä siinä prosessissa. Mutta toi on niin kuin siis, kun noi perinteet on niin vahvas, että esimerkiksi just tämä Me Too, mikä tuli muutama vuosi sitten, niin sehän niin kuin näytti paljon sitä, että on niin kuin tietynlaisia vaikka niin kuin juttuja, mitä tapahtuu työpaikalla, on tapahtunut tosi kauan jossain työpaikoilla, missä on käytetty valtaa tosi vahvasti väärin, mutta kukaan ei ole niin kuin oikeastaan ottanut niitä asioita esille. Nyt ne otettiin, ja sitten totta kai siitä tulee semmoisia, että ahaa, että mä en voi katsota ihan aika enää. Ja sitten siitä tulee semmoinen, että ahaa, mä oon pitänyt, että toi asia on ollut mukamassa niin mun mielestä hauskaa, mutta sitten mä en ikinä tullut ajatelleeksi, vaikka se on satuttanut näitä ihmisiä ihan sikana tai estänyt niiden etenemistä siinä duunissa. Tai, että nehän on tosi merkittäviä juttuja. Mutta eihän ne niin kuin mitään helppoja keskusteluja ole. Ne voi olla tosi kipeitä ja tuskallisia aika monelle osapuolelle. Sen takia myös musta tuntuu, että tohon semmoiseen liittyy semmoista niin kuin edestakas menemistä. Että nyt tässä määritellään tavallaan uusiksi osas niin kuin ihmisten niin kuin mahdollisuuksia. Et mä niinku itse idealistina ajattelen, että kaikille pitäisi olla niinku samat mahikset. Niinku ihan sama, miksi sä oot syntynyt. Niinku, tai minkälaisia taipumuksia sulla on, tai mitä sä, niinku, mistä tykkäät. Vai et enemmänkin silleen, että okei, että mikä sua kiinnostaa, mitä sä haluaisit tehdä, mihin sä pystyt, kun sä opettelet. Niin mä oon silleen niinku siitä asiasta sitä mieltä, että kaikille pitäisi olla niinku mahikset. Tai pyrkii siihen, että niin yritettäisiin niinku sellaista. Koska taas on meillä on niinku persoonallisuus ja taipumukset. Ihan hirveästi eroja kaikkea. Eikä siis tämä on niinku tosta utopia, mutta niinku kuitenkin. Mutta siihen pitää pyrkiä, niin. Se on hyvä arvo mun mielestä. Joo, tällaista kelaa. Ja sitten siinä on myös sekin, että ei, tietyllä tavalla ei hyväksytä, että miehet ja naiset on erilaisia. Niinku, näissä keskusteluissa huomaa, että et joskus niinku, tämä tässä riippuu yksilöistä tosi paljon, mutta monesti niinku miehille pitää sanoa. Me ollaan vaan jotenkin daijuja, tiedätkö? Mä en itsekään hiffaa monesti jotain asioita, ja mä oon sanonut mun vaimolle sille, että hei, jos mä en ymmärrä, sano suoraan. Koska silloin mä ainakin ymmärrän, kun sä sanot suoraan mulle. Mä oon huomannut, eikä tää silleen, että kaikki naiset tekee. Tää ei mitenkään niinku syyllistävää tai tälleen, koska monesti tästä mennään sellaiseen keskusteluun, että aha, okei, sun mielestä naiset on tällaisia, sun mielestä miehet on tällaisia. No, I'm not saying that, I'm just what I notice in myself. Ja myös silloin, kun mä oon niin kuin mies porukassa, että jos ei heti sano jotain asiaa, että tää ei ole ok, niin sit se kynnys sanoo, että tää ei ole ok, niin, kasvaa. Ja sit tulee vähän oudompi ja sellainen, niin, niin kuin, no. Ja sit mä oon niin kuin sanonut aina, niin kuin, että jos vaikka esimerkiksi mun puoliso kysyy, että okei, työpaikassa joku sanoo näin, mitä mun kannattaisi tehdä, onko se mies tai nainen, ja mä oon silleen, että hei,
aina siinä ekassa tilanteessa sanot sen ja tuot sen esille, koska aina kun se menee eteenpäin, niin se luulee, että se on ok. Niin ja että et sitä voi tehdä, että et joku oli käyttänyt niinku N-wordia, tiedätkö, niinku työpaikassa. Kyllä, kyllä. Ja sitten niinku se oli sanonut hänen edessä, ei hänelle, mutta niinku toisesta oppilasta. Ja sitten mun vaimo oli vaan tosi shokissa, että vau, toi käytti tuota sanaa niinku tässä aikakaudessa. Kaudessa, ja se on niinku opettaja. Ja sitten myöhemmin niin kuin tämä sama henkilö niin kuin sanoi muita asioita. Ja sit, no, ne otti sen kuitenkin esille, mutta se pointti vaan siinä. Mä sanoin, että aina niin kuin mä oon huomannut niin kuin työpaikoissa, missä ihmiset, ne ei ole sun läheisiä tai ystäviä, niin silloin kannattaa aina sanoa, että mikä ei ole ok niin kuin aika nopeasti ja tuoda se niin kuin tosi nopeasti esille. Mutta se vaatii taas työkaluit, että itsevarmuutta ja siitä, että tietää, missä on sun omat rajat. Se ei ole mikään naisasia. Se ei. Myös jotkut miehet ei osaa sanoa siihen tai ei osaa sanoa ei. Se on niinku taitolaji sanoa ei. Joo, ja siis en mäkään niin missä tapauksessa on niin rohkea tuommoisessa, kun haluaisin olla. Et kyllä niin kuin, mä luon tätä, niin välttelen ehkä konflikteja ja haluan miellyttää. Ja se niin kuin on siis vaarallista tuommoisessa asioissa, koska jos pitäisi sanoa, hei, tämä ei missään tapauksessa ok, niin se helposti jäisi sanomatta. Ja sitten kyllähän se niin kuin hävettää. Mutta sitten sä oot ihan tosi oikea. Siis musta tuntuu, että en ole mikään sosiologi, mutta siis ihmisryhmäthän muodostaa keskenään semmoisia rutiineja helposti ja sääntöjä. Ja niin miten tämä meillä tässä meidän porukassa aina on mennyt, tiedätkönä. Niin sitten se niiden muuttaminen on superhankalaa, koska se muuttaa heti kaikkea suhtautumista ryhmään siihen niin kuin että joku duunipaikka, mikä on ollut 50 vuotta kasassa, niin sieltä tehdään asiat tietyllä tavalla, koska täällä on sitten aina tehty. Sitten sä tulet uutena äijänä sinne, niin, ja sitten miksi toi ei tee mitään? Niin, että se niin sitä, tuosta vaan ei niin muuteta, sen takia niin en tiedä. Mutta tämä on tosi kiinnostava ja monipuolinen aihe, ja minua niin kiinnostaa tosi paljon tuo tämmöistä niin erilaisten roolien niin kelailu ja vähän niin ehkä rikkominen. Että sitten niissä nähdään, että mitä siellä niin on pohjalla, ja niin mitä se Fight Club-elokuva musta hienosti toi esille, että tavallaan että siinä niin mentiin siihen, että okei, että se niin ajatteli, että se löytää sen vastauksen niin kuin siitä niin kuin väkivallasta. Että otetaan sitä voimaa ja käytetään sitä ja katsotaan, että tunnen itseni vasta, kun olen tappelussa. Ja sitten tavallaan mähän alun perin sain siitä leffasta kiksit niin kuin ruveta harrastamaan kamppailla ja mä oon ajanut hainyrkkeilyyn niin tavallaan sen leffan takia. Että sitten silloin mä näin siitä ehkä vaan sen puolen, että tätä nyt otetaan itsestä ikään kuin mittaa ja tutkitaan, miltä tuntuu mennä kehään toista ihmistä vastaan. Vaikka ei olla vihollisia, mutta ollaan niin kuin kilpaillaan. Niin kyllähän se oli hirveän opettavaista ja tosi tärkeä kokemus henkilökohtaisesti mulle. Mutta sitten se toinen puoli on sitten, että onko se nyt pakollista niin kuin, tämä tämmöinen niin kuin, fyysisyys, mitä mä ajattelen siitä lopulta. Niin. Mutta tämä nyt on tämmöinen rönsyilevä aihe. Mutta tuossa siinä on jotain kuitenkin. Mä en sano, että se on välttämättä kaikille miehille, tai sitten on myös jotain naisia, jotka niinku saa siitä. Tämä on myös aika universaalinen juttu. Ehkä mä sanoisin, että kuitenkin miehillä on taipumus enemmän spektrumilla, tiedätkö? Ehkä, joo. Mutta ei olla sosiologeja, mutta siitä, mistä mä haluan puhua siitä sparrailusta, tai ylipäätään se, niinku se tilanne. Niin sehän on semmoinen tilanne, niinku, mikä tosi rauhoittava tietyllä tapaa. Vaikka sä saat siinä niinku turpaa, niin se on tietyllä tavalla niinku rauhoittava. Sä saat iskuja vastaan, mutta sä et pysty ajatella kuvaa sitä tilannetta ja sä oot siinä. Se on niinku melkein meditatiivinen tila. Joo. Aika tuntuu tosi pitkältä. Se 2-3 minuutin erä tuntuu todella pitkältä ajalta, 10 minuutilta. Ja varsinkin, että jos sua rankaistaan siinä, niin se tuntuu vielä pidemmältä, että milloin tämä erä loppuu. Ja totta. Ja siitä saa jotain. Mä itse niinku, mä meen nyt tämän koronan takia en ole pystynyt. Mä oon käynyt vaan kuntosalilla. Mut yksi syystä, miksi mä meen siihen, koska se antaa sellaisen tietynlaisen, koska kun menee kuntosalille, sulla on hyviä päiviä ja huonoja päiviä. Mutta sitten kun menee niinku treenaa, kamppailla ja sparraa, niin se on enemmän, siinä on enemmän emootiota. Siinä tulee se aggressio eri tavalla. Ja se ei tarkoita sitä, että mä menen aina sparraa silleen, että hakataan toiselle niin hampaat irti. Mutta siinä on semmoinen tietty elementti, että pitää olla semmoinen, käyttää sitä aggressiivisuutta niin kuin ketteryyteen tai sellaiseen niin kuin vaistoon tai sellaiseen zone outtaa tietyllä tavalla, war mode tai mikä siinä on. Ja se luo semmoista rohkeutta ja intuutiota ja harjoittaa semmoista erilaista ihmis sellaista niin kuin profiilia. Tiedätkö, vanhoissa kännykässä oli profiileja, äänetön profiili ja sitten. Joo, muistan. Niin semmoinen tietynlainen profiili, mitä sä et käytä
90% sun elämästä. Ihan totta. Toi on tosi kiinnostava. Joo, siis, no okei, okay, Fight Clubissa oli sekin, että kun ne mietti siellä, kun oli ekan kerralla tehnyt niitä tappeluita, niin se mietti, että niin, että mä opin tosiaan, että tämä kopiokoneen käyttäjätyyppi on tosi taitava niin kuin kehässä sitten, tai siis siellä kellarissa, tai kova painimaa. Nämä on semmoisia ominaisuuksia, mitkä ei näy niin kuin tällaisessa tilanteessa ollenkaan. Ja kyllä mä niin kuin muistan niin kuin omista otteluista, okei, viimeisestä on 16 vuotta aikaa, niin se oli pitkä aika, mutta siis muistan tosi elävästi niitä tilanteita vieläkin, että se, että miten mä meen mun tavallaan ystävää vastaan, ja sitten me yritetään kumpikin, niin kun me ollaan treenattu kuukausia, me yritetään voittaa se tilanne, ja niin kuin kaikkea me yritetään siinä tehdä kummatkin, että siinä se, niin kuin, ja kaikki on niin semmoisesta niin kuin yksittäisistä jutuista kiinni muutamista minuuteista, muutamista sekunneista, kun mä väsyn, niin jaksaks mä tehdä sitä enää, ja niin kuin, siinä on niin paljon semmoista niin kuin henkistä juttua, missä ollaan tosi eri moodissa kuin normaalisti, niin se on musta äärimmäisen kiinnostavaa jo. Ja sparraus on semmoinen tietynlainen niin kuin veitsi kohtaan, silleen niin. Kummatkin terävöittää toista. Joo, niin kyllä. Jos sä treenaat, sä välttämättä saa, sen voi saada silleen, että sä alat treenaa jollain hulluilla niin kuin kyykyillä tai mavella, mutta siinä on taas se, että sä voit oikeasti vahingoittaa itseäsi paljon pahemmin tietyllä tapaa verrattuna niin kuin johonkin yhteen sparriin. Tai siis niitäkin on eroja ja esimerkkejä, missä pystyy molemmissakin satuttaa, mutta kyllä, kyllä. Semmoinen pitkäaikainen niin kuin terveyssatutus. Niin kuin salilla voi mennä tosi huonosti. Totta. Totta. Ja voidaan puhua tässä seuraavasta klipissä itse asiassa, että miten sulla meni huonosti. Joo, joo. Treenaamisesta puheen ollen. Mm. Sä oot treenannut itseäsi niin kuin sairaalaan. Oot saapa. Joo, no parinkin kertaa itse asiassa mennään tarkasti, mutta tämä keissi varmaan, mistä puhut, on varmaan tämä kahvakuulahomma. Mutta 2012 olin, siis mä olin siis Heinrichkelin jälkeen, mä siirryin harrastamaan kahvakuulaurheilua, ja se on semmoista niin kuin kestävyyspainonnosta, että mulla on vaikka niin kuin 24 kilon tai 32 kilon kuulaa, mä nostan niitä mun pään päälle niin kuin 10 minuutin ajan niin monta kertaa kuin pystyn. Ja puhutaan kymmenistä toistoista, tai sitten yhden käden tempauksen pään päälle. Eli onko toi se kahvakuula kilpailu? On. On kilpailuna on tollainen, että hei, 10 minuutin ajan, ketä vetää kaikista eniten liinejä ylös. Joo, just näin. Okay. Eli se on hyvin raskas, niin kuin, se on sekä kestävyydelle että tolle voimalle aika raskas. Niin kuin voit kuvitella, että sulla on, niin kuin, no, onko se 32 kiloa on tietysti äärimmäinen, että se on niin kuin se ammattilaissarja, mutta niitä mä oon tehnyt jonkin verran kilpailussa, että 24. Eli jos katsotaan 24, vaikka semmoista lajia kuin long cycle, eli rinnanveto ja työntö, niin se tarkoittaa siis käytännössä, että mulla on 10 minuuttia aikaa, mä seison lavalla, tuomari on mun edessä, ja mä vedän sen kaksi kuulaa rinnalle, eli 48 kiloa yhteensä, vedän ne pään päälle silleen, mä käytän jalkoja apuna, tuonne takasinnalle, taas jalkoja välistä koko ajan. Mä teen koko ajan duunia, ja mun ennätys on 70 kertaa se. Eli mä nostan 70 kertaa 48 kiloa pään päälle 10 minuuttia. Se on tosi paljon duunia. Se on tosi paljon. Ja se tuntuu tosi samalta kuin sparrissa, sä katsot ihan lopussa, että se ei vaan pysty, niin sä kuitenkin teet. Mutta silti siinä on se ero silleen, että sparrissa pystyt... Joku toinen tulee sieltä, niin, tosiaan ei tule ketään muita. Sparrissa, se riippuu kenen kanssa sparraa. Mutta sä voit vähän rentoutua. Mutta tossa toi on niinku jatkuvaa duunia. Mutta tossa kahvakuulaurheilussa on se hienous, mitä siis ei mitenkään ilmiselvästi tule esille, mikä on vaikea selittää tässä puheella nopeasti. Mutta kun mä vedän sen, ne kuulet rinnalle, niin siinä on lepopaikka. Mä voin vähän aikaa siinä hengittää. Siinä pitää yrittää rentoutua mahdollisimman paljon. Siinä kun mä vien pään päälle, siinä on ehkä, jos mulla on liikkuvuutta, niin voin vähän puhaltaa, että mä en ole koko ajan jännityksessä missään tapauksessa, vaan siinä enemmänkin yritetään rentoutua mahdollisimman paljon. Et silloin vaan kun tarvii, niin se työntö tehdään kova ja sitten saadaan ne kuulat liikkua. Anyway, siinä tehdään paljon töitä, se on niin kuin selvä. Ja siinä on kroppa ja kovilla, varmaan kaikki pystyy kuvittelemaan. No, 2012 mä olin sitten SM-kisoissa Haapajärvellä, meillä oli joukkue siellä ja siellä sitten tein 32 kiloa sillä kuulilta samaa liikettä. Mä en muista montaks mä sain lopulta, niin oli varmaan joku, olisiko ollut lähemmäs 20 tai 30 toistoa, siis ne on hirveän, se on 64 kiloa sitten. Se on tosi paljon, mä painan itse vähän yli 80. Niin no sit mä tulin neljänneksi siinä sarjassa. Mä olin 11, että mä olisin päässyt tasaan viereisen tyypin kanssa, ja kun mä olin kevyempi, koska mä olisin saanut pronssia. Ja tosi tiukka kiso, ihan täysillä. Ja kolme viimeistä toistoa mä vedin silleen, että mä kiskoin niin kuin se, että jalkojen välillä sinne tuohon rinnalle, ja yritin saada ne sen työtön tehtiin, mutta mulla ei riittänyt ihan enää potku jaloissa, niin ne ei vähän vajaaksi, niitä ei laskettu niin toistoa, mutta mä yritin, tiedätkö, riuda viimeisillä voimilla sen, että mä, ja siinä tosi paljon tehdään niin kuin niskalla, ja tää on siis tällä niin kuin epäkkäillä töitä. Mm. Niin, siinä kävi sitten niin, että kisan jälkeen, mä olin neljäs, okei, mä olin tyytyvä, mä sain oma enkaita vastaan, mutta vähän harmitin, että saan sitä pronssia. Mm. Ja sitten mä olin etukäteen ajatellut sitten kotona, mikä on siis todella typerää, enkä enää ajattelisi noin, mutta ajattelin, että no okei, mä vedän niin kovaa, että mä ihan sama, mä menen vaikka sairaalaan tästä, mutta mä vedän täysin itse
keikan. No niin. Sitten kun on sairaalassa, niin on aina, no aina joo, eri joo, fiilis. Mutta se ei mennyt. Sitten se oli silleen, okei, kisan jälkeen mä oon vähän niskakipeä, vitsi, että oi, että nyt varmaan venähti joku paikka. Se on tosi normaali tuollaisessa tilanteessa, mutta täysin äärimmäisessä. Ja bussimatkalla himaan me tultiin sitten Hyvinkäälle bussilla. Niin muista rupesi huimaa ja oksettaa niin kuin, ja vähän horisontti lähti keikkaan. Mä ajattelin, että mitä, onpa se nyt jumissa, että en ole ennen näin jumissa ollut, että varmaan mikäli tai vaan. Niin kuin tämmöinen. Ja sitten käytiin huoltikselle, vähän oksentelin siellä näin, mutta ei mitään, himaa. Ja sitten duunin sitten seuraavan viikolla. Oli, olipa hyvä kisat ja näin, mutta... Ja sitten mulla oli työmatka, siellä matkustettiin jonkin Keski-Eurooppaan, mä olin tämän konferenssihässäkään, ja sielläkin oli vähän, no, vähän erikoinen fiilis. Mutta sitten kun mä tulin himaan, niin sitten tässä oli myös useampi päivä jo tästä tapahtumasta, tästä kisasta. En osannut mitenkään yhdistää, mutta pää kipeä koko ajan, mulla on siis välillä minkäläinen, niin mä ajattelin, että pitää mennä lääkäriin. Sitten mä olin viemässä lapsia johonkin niin harrastuksiin, ja sitten olin siellä niin Visslin parkkipaikalla. Sitten oli vähän se, että vitsi, mä en kyllä muista, missä mä oon. Että vähän sanoin, että helmetti, mitä mä oon päätynyt tänne. Niin kuin. Sitten mä sain vaimolle sanoa tämmöinen fiilis, että päähän sattui, niin kuin, mitä tässä on tapahtunut, mä en nyt muista. Sitten se oli, okei, nyt sun pitää sen lääkäriin niin aika nopeasti. Ja no, mä menin sinne, ja sitten siellä se kyseli, mä kerroin, että no hei, vois mä saada migraanilääkkeet, kun mä vaan tällaista näin. Ja sitten mä sit kerroin niistä oireista, niin sitten se oli, joo, että sä jääkin nyt sitten tänne. Että mennään magneettiin. Ja sitten mun magneetissa oli semmoinen tilanne, että mulla oli pikku aivoissa, mikä on siis takaraivoissa, missä on ihmisen liikekeskus ja tämmöinen, niin siellä oli siis infarkti. Ja sitten se oli johtunut sellaisesta asiasta kuin kaulavaltimon dissekoituma, mikä tarkoittaa sitä, että sen kaulavaltimon sisäpinta on rikki. Mm-hmm. Eli se estää se veren liikkumisen. Ja se veren, sitten se ei ole liikkunut niin kuin se olisi pitänyt, niin sitten ne aivot oli mennyt niin kuin damakeen siitä. Mm-hmm. Siinä oli tullut sellainen sormenpääkokoinen niin kuin hajonnut paikka sinne pikkuaivoihin. Sitten mun piti jäädä sinne sairaalaan. Pariksi, oliko mä viikon, en mä muista enää, siis niin kuin, tästä nyt se on ihan se 8-9 vuotta kohta. Niin mutta anyway, niin sitten ne pisti mulle niin kuin suoneen jotain semmoista veren ohennuslääkettä, että se veri virtaisi kuitenkin vaikka vaan tukossa, koska se on aika vaarallista, se veri ei liiku sun aivoihin, niin sä voit kuolla. Ja sitten mä olin siellä useampia päiviä, ei se ehkä ollut kuin vajaa viikko. Ja sitten mulle annettiin niin kuin tämmöisiä veren ohennuslääkkeitä, että meppäs sitten kotiin ja kukaan ne saikku. Mutta tavallaan se koko keissi on siis se, että se dissekoituma on semmoinen, mikä voi tulla siis kelle tahansa tämmöiselle niin kuin nuorehkolle henkilölle. Mä oon nyt 44, eli silloin mä oon 33. Niin voi tulla kovan ponnistuksen seurauksena, mutta voi tulla myös hammasharjatessa, jossa on vaan huono säkä. Ja siitä voi käydä niin, että siitä ei tule juuri mitään oireita, tai sitten siitä voi tulla jotenkin halvaantuminen tai jopa kuolema. Eli mä olin vähän silleen, että no okei. Okay. Mulla on tämmöinen homma. Niin, mutta siis tokihan siis mä yhdistän sen siihen äärimmäiseen ponnistukseen, mikä mulla tuli siellä kisoja. Mutta olihan mä ponnistellut aikaisemmin, mä oon tehnyt sitä hainyrkkeilyä vuosikausia, mä olin noita kisoja käynyt vaikka kuinka paljon ja vetänyt niin kuin, ihan sika kovalla. Mutta nyt yhtäkkiä mulla tulikin sellainen stoppi, että no tää oli niinku, mä muistan siellä sairaalassa, kun mä yksi aamu nousin niinku ylös, mä vähän niinku huimassa, että on vähän vaikea kävellä tässä, mä olin niinku vessaa. Kattelin itteni siinä peilissä. Sitten mä katsoin itse, mä ajattelin, että, niinku, että nyt Marko, että sun identiteetti on niinku ollut tosi paljon tuon sun fyysisyyden, että on niinku urheilu ja niinku tämän kovuuden, niin kun sä oot niinku vetänyt, niinku pystynyt treenaamaan siellä, käsittelemään elämän ongelmia myös, niin mitäs nyt sitten tehdään? Että niinku, tää oli vissiin niinku tässä. Että ei varmaan, se oli varmaan treeni niinku siinä. Semmoinen fiilis mulla oli. Ja se oli ihan todella raskas niinku fiilis, tai semmoinen järkyttävä kokemus, mitä sit tietenkin siinä hetkessä mä en tajunnut, mutta nyt mulla kesti... No sitten mulla sanottiin, että okei, tässä mitään, että kyllä sä niin tästä selveitä, että toi ohennuslääke menee ja se paranee todennäköisesti itsestään. Ja se kaulavaltimo siis, ja se aivoihin nyt tuli, mutta sille ei ole mitään merkitystä, että se, että mulla ei jäänyt sitä pysyviä vammoja, mikä on siis tosi onnekasta, koska voisi olla ihan eri tilanne. Mm. Sitten mä olin sen kuukauden kotona, laskelin siinä kirjoja ja ihmettä, että mitäs tämä nyt tämä elämä tästä menee. Ja aina kun mä sattu päähän vähän, kun mulla tuli päänsärkyä, on iskakipurma, että nyt okei, nyt lähtee henkeä, mä pelkäsin nyt kuolema koko aika. Ja sitten myöskin koska kuukauden saikku oli mennyt ja mulla kävin kontrolleissa, mun piti koko ajan seurata sitä veren ohenemista niin kuin vanhoilla ihmisillä pitää. Niin se oli aina semmoista, niin kuin, että se oli semmoista niin kuin kauhua, tavallaan semmoista, että kaikki on niin kuin, tavallaan ulkoisesti ihan ok, mutta mä pelkäsin koko ajan ihan, että nyt se kuolema niin kuin tuolla, että se oli varmaan niin kuin siinä. Ja sit mä en uskaltanut vuoteen niin kuin oikeastaan urheilla. Et mä lupasin tekemään jotain tosi kevyitä semmoisia, mä kävin koiran kanssa lenkillä
Ja tota, ekat lenkitkin oli semmoisia, että mä niinku muistan, että vitsi, mä oon niinku huimaa, mä menoin jo tuohon puuhun ja mä niinku itken siihen silleen, että mä en pysty enää niinku ikinä liikkuu. Ja sitten mä kävin tosi paljon sitä läpi, mitä mä nyt sitten niinku elämässä, että mitä mä teen, kun se liikuntaelma, se fyysisyys on niin tärkeä. Ja se on antanut sulle myös niin, tosi paljon. Niin, ihan hirveästi kaikki kokemuksia, ihmissuhteet ja ihan valtavasti. Ja nyt yhtäkkiä mä olin niinku silleen, silloin ajattelin, että mä olin luopua siitä niinku kokonaan. Ja tota, mut iso identiteetti, mikä sulla on ollut. Niin, se oli niinku tosi iso kuva. Silloin mä ehkä tajusin, että kuinka iso se oli. Mutta sitten myös sen, että kuin niinku ehkä epäterveellä tavalla mä olin niinku suhtautunut siihen silleen, että mä olin niinku aika armoton itselleni siihen. Tai niinku tosi armoton, että kun kisataan, niin sitten kisataan niinku niin kovaa kuin vaan pystyy. Että ei niinku mitään vaihtoehtoja. Treenataan kovaa ja paljon treeniä ja niinku sellaista niinku kovuutta. Semmosta niinku ihme, niinku, mä en tiedä mistä se on edes tullut se ajatusmaailma. Mutta tota, todella niinku rankkaa se meininki. Ja tota, sitten siinä meni vuosi ja tota, jotenkin siitä sitten se vaan niinku vähän niinku meni. Että et sitten pikkuhiljaa se niinku mä rohkaistuin tekemään enemmän. Mutta kyllä mulla siinä oli semmoinen koko, että okei, mä en varmaan enää niinku ainakaan kilpaile. Mutta kyllä siinä mä niinku pystyin kuitenkin toimimaan ja tota, mutta kesti tosi kauan saada se itseluottamus siihen liikkumiseen takaisin. Ja tietenkin mä oon siis ihan super onnekas, että mä pystyin palautumaan siihen liikunnallisuuteen mukaan. Mutta mulla meni vuosia, niin kun, että mä en oikein nauttinut ikinä siitä. Ja aina kun mä treenasin, jos mä treenasin vähän kovempaa, niin mitä mä en siis juurikaan tehnyt, niin mä kuitenkin olin vähän se takaraivassa, niin nyt varmaan niin tulee joku taas niin tämmöinen kuolema tai vastaava. Niin tota, sen kanssa niin kamppailisin tosi paljon. Mutta sitten sit mä menin judoon ihan sattumalta. Judon peruskurssille, kun poika aloitti judon, niin mun houkuteltiin aikuisvihmaan, että voinko mä nyt mennä, että siellä kuitenkin niskaa väännetään kaikkea normaalia. Mutta sitten mä menin, ja tota, sen myötä, tässä on nyt vissiin 5 vuotta, kun mä aloitin sen, mä en ole siis nyt vuoteen käynyt tietenkin koronat ja muuta, mutta tota, se jotenkin sitten se judo, niin mä taas pystyin keskittyä siihen liikkeeseen, ja mulla oli niinku siellä semmoinen vähän, että no nyt mä nautin tästä liikunnasta. Että se kahvakuulema oli tehnyt sitä kyllä sen tuon onnettomuuden jälkeen, tai siis on. Ja mä olin käynyt muutamissa kisoissa, mutta mä olin vähän sellainen, että mä vähentyisin tästä teen ja yritän, niin kuin, että mä yritin todistaa, että mä pystyn siihen kaikkea tämmöistä. Mutta sitten puuttui se, että niin sydän ei ole ehkä silleen mukana, että siinä oli vähän se trauma tai joku. Ja sitten se judo toi, sit, no mutta hei, mä voin opetella kuperkeikkoa, mä voin opetella niin ukemeita ja kaikkea tämmöisiä siistejä. Sitten silloin sitä painii. Ja pystyy painiin varsinkin enemmän. Siinä on, siitä, mutta siinä on silloin ollaan matossa niin kuin, tosi paljon. Ja sitten kyllä siinä niin kuin, paikat meni jumiin ja niskat jumiin. Mutta sitten jotenkin mä siedätyin niin kuin, siihen, että no tää nyt niin kuin, on ihan fine. Ja tota, sitten se niinku pikkuhiljaa ehkä auttoi mun vähän unohtaa sitä tapahtumaa. Mutta tuossa on ehkä yksi semmoinen, että mä en ikinä välttämättä sitä kuolemanpelkoa siellä silleen, kun on käsitellyt siitä ton takia. Ja se on ehkä ollut ihan sikä typerästi tehty. Ja mä oon vasta myöhemmin sitten käynyt sitä jonkin verran läpi niinku tietyissä yhteyksissä niinku ammattilaistyyppien kanssa vähän. Mutta tavallaan, se oli semmoinen ehkä, mikä olisi kannattanut tehdä. Jos mä nyt just tapasin uudestaan toi, niin mä hakeutuisin johonkin, mä voisin puhua siitä nimenomaan kuolemanpelosta, mikä pystyi jäi niinku tekemättä. Että se on ehkä aiheuttanut jotain tiettyjä semmoisia jänniä. Tai siis mulla on ainakin tosi voimakas semmoinen asenne monesti jutut, että tämä voi olla viimeinen kerta, kun ikinä pystyn tällä tekemään tämmöisiä keloja. Mikä sitten on hyväkin juttu joskus, koska sitten ehkä siinä pystyy arvostamaan tilannetta, vaikka minä nähdään vikaa kertaa tässä ikinä niin kuin näin. Mutta tota, on se ollut vähän häiritseväkin kyllä. Mutta siis tavallaan treenasin itseni sairaalaan kyllä, koska jos mä olisin tehnyt sen jotenkin 80% teholla, niin voi olla, että ei olisi ollut mitään tätä. Mutta sitten mä en olisi ikinä kelannut näitä kiuttuja. En tiedä, oliko se vai huono, mutta näin tuli tehtyä. Mä ymmärrän täysin, niin tuossa on monta asiaa tuossa tarinassa. Joo. Ja tosi paljon asioita, niin kun, mistä pystyy oppimaan. Kilpailu. Mm. Kilpailu on vähän sitä, että juostaa täysillä. Kyllä. Tiedätkö, ilman, että mitään. Jos me juostaan vaikka niin kuin 100 metriä, ja sitten kumpi juoksee ekaksi, se kilpailu on sitä, että kumpi juoksee ekaksi, ja silloin sä et voi miettiä, että tuleeko mun vasen jalka tai oikea jalka eteen, ja sä vaan juokset. Niin, koska maali on siellä. Joo, maali on, sä vaan juokset. Mutta sitten ajattelet, että sä teet sitä samaa juttua, mutta sitten tulee joku 60 niin. kiloa, tiedät niin. sä, niin kuin rinnassa, ja sitten sä ajattelet, että okei, se viiva on tuolla, mä teen vielä muutama, niin sitten se viiva on tuolla. Kyllä. Ja että sä voisi siinä niinku miettiä, että okei, mitä tapahtuu, jos mä päästän nää tästä. Niin. Sehän niinku ei totta. Kuulu siihen kilpailutilanteeseen. Ei niin. Ja niinku, toi on tosi paha, että monesti kun mä käyn salilla, mä yritän kanssa tehdä sellaisella 80%.
Koska mä ajattelen, että mä en ole menossa mihinkään bodauskisoihin. Niinpä. Että riittää, että se on sellainen 20% tehokkuudella 80% tavoittavuus. Aivan. Että se semmoinen ajatus. Ja sitten mä aina mietin silleen, että hei, consistency over intensity. Just näin. Itse viisasta tekemistä. Joo, mä kuulin tämän yhdestä kirjasta. Mm. Ja mä olin silleen, että hei, toi on fiksu. Ja tänään mä kävin salille ja mun mielestä mä kävin tosi löysästi. Mm. Tiedätkö, tein ihan niin minimaalisesti kuin voi. Mutta sitten mä mietin tota sanaa. Että se on silleen, että ehkä se, että mä vaan kävin tällä. Että sillä on merkitys. Mutta siinä on taas, se on ihan erilainen setti kuin semmoinen hyvä treeni. Niin on. Hyvä... mikä tahansa, onko se lätkätreeni, missä olet antanut niin kuin 100% ja sä joudut palautua 2 päivää siitä. Tiedätkö, niin kuin tyyli. Sehän tuntuu hyvältä tietyllä tavalla. Niin tuntuu, siinä on hienoa kyllä. Ja sitten miten sä löydät sen balanssin, kun ei ole mitään niin kuin... ainoastaan missä sä saat sellaiset oikeat ja väärät vastaukset on pääsykokeissa ja kokeissa. Missään muualle, eikä tämän ei tule sanoa, että onko... onko toi 100 kiloa sulle tarpeeksi vai tarvitsetko lisää siihen? Niin, niin. Siinä ei ole mitään oikeaa tai väärää vastauksia. Sun pitää mennä sun intuution kautta, mikä on tosi vaikeaa, koska me pystytään... intuutio toimii silloin, kun sä oikeasti uskot siihen. Ja pystyt sä nostamaan vai et, niin se ihan riippuu siitä, että uskot sä siihen. Ja niin. Onko sulla myös fyysisiä niin kuin vaatimuksia. Mutta siitä on tosi paljon myös ihmisiä, vaikka... näennäisesti ei ole fyysisiä vaatimuksia, mutta silti ne nostaa ison määrän jotain kahvakuulia tai mikä tahansa se onkaan. Toi on tosi semmoinen, mä voin kuvitella, miksi ihmiset saa tosi paljon niinku harhaluuloja asioista. Ja itseen, varsinkin sitten kun taas alkaa vertaa itseen muihin. Niin. Mä muistan, mä aloin käydä salille joku 3 kuukautta sitten. Ei 3, tuossa on nyt vähän pidempi aika. Mutta ekan 3 kuukauden aikana mä huomasin eron. Ja sitten sit jossain vaiheessa tässä niinku viikon aikana mulla on ollut, ja mä oon käynyt tosi silleen tasasta tahtia, mutta mulla on tullut sellainen olo, että ihan niinku mitään ei ole tapahtunut, koska mä en huomaa sitä eroa. Joo. Enää. Se ero on niin pieni. Mm. Mm. Mun pitäisi tehdä radikaalisia diettimuutoksia, mutta mä rakastan herkkuja. Mä käyn salilla sen takia, että mä saan syödä herkkuja. Se on se syy, missä käyn. Mutta kuitenkin, kun käy siellä salille ja sit niinku katsoo jossain Instagramissa näet jonkun fitnessmallin. No joo, silleen, toi vitsi toi äijä. Mutta mistä mä tiedän, että kuinka kauan, että mitä se on syönyt ja paljon se on kärsinyt. Niin, käyttääkö se niinku steroideja? Ei silleen, mun mielestä steroidit on ihan ok, jos on sun juttu. Mm. Kaikilla on omat tavoitteet ja sellaiset asiat. Mutta ehkä kaikista mielenkiintoisin tästä niinku tuossa sun tarinasta on toi, missä puhut, on kuolema. Ja sitten se, niinku, että et onko tämä nyt mun viimeinen kerta, kun mä teen X, Y, Z asioita. Niin tota, miten sä niinku... Mä oon ite vähän kelaillut tota asiaa. Sille ihan muuten vaan, että tiedätkö, kun siinä... kun puhuttiin Johanin kanssa, niin se oli silleen, että hei, mä tuun kuolemaan joku päivä ja niin tämä loppuu vähän tässä. Muistan, niin niin sitten vähän semmoinen sama kelailu on tullut silleen, että okei, mitä jos mä nyt menetän mun raajan? Niin. Ja se ajatus mulla tuli siitä, että tiedät, aina on ollut joku kallis laite tai joku asia tai esine, ja sitten kun se on mennyt rikki, ja sitten niin lapsena sä oot silleen, ei mun elämä on meni siihen, mitä järkeä elää? Niin on. Mitä järkeä tässä maailmassa enää, koska mun kännykkä tai joku meni rikki, ei mulle varaa niin lapsena ostaa toista tai faija suuttuu. Mutta sitten mä mietin silleen, että okei, mitä jos mun käsi, mä oon nähnyt ihmisiä, joilla ei ole käsiä. Kyllä. Mä oon nähnyt ihmisiä, joilla ei jalkoja. Mitä mä teen silloin? Niin. Mä oon niinku miettinyt sitä. Ja totta kai se on helppo sanoa nytten asioita, kun on tällaisessa tilassa, että on terveä. Niinku, thank God. Mut sit mitä tehdä silloin? Ja sitten just musta tuntuu, että tämä maailma on vähän sellainen, että se näyttää sulle, että sä voit saada sen kokonaan. Niin. Mutta oikeasti ketään meistä ei voi saada sitä kokonaan. Jopa Bill Gates, jolla on tosi paljon, mutta se ei ole saanut kokonaan tätä maailmaa. Niin, tiedätkö? Kyllä, se on ihan totta. Tämä maailma aina näyttää sulle, että sä voit olla, ja sulla on oikeasti tietty ikkuna olla, ja sä et edes tiedä, missä sun ikkuna on. Kyllä. Sanotaan, että sä oot joku MMA, mixed martial artist, niin kuin vapaaottelija, missä tiedät, milloin sun prime menee. Joku isku voi tehdä sun primein, lopettaa siihen, ja sitten se oli vähän niin kuin siinä. Tai sitten, niin. Tämä maailma on tosi epävakaa. Me ei vaan haluta ajatella siitä sellaisella tavalla, koska se on tosi ahdistavaa. Niin, se on. Et tavallaan se on musta, niinku, on musta
tekee hyvää välillä tehdä semmoista niin kuin kuolemameditaatioa, mitä jotkut, en tiedä, onko se buddhalainen perinne vai mistä se alun perin tullut, mutta ne niin kuin saattaa kelata silleen, että tota, aamulla, että aah, okei, että miltä tuntuu, jos mun läheiset tyyli kuolee, niin mitä mä suhtaudun niihin nyt, jos mä ajattelen, että tämä on vika kerta, kun mä tapaan tämän ihmisen, kaikkea tämmöistä. Eihän tämmöistä koko ajan voi koko ajan niin kuin aktiivisesti miettiä, koska se maailmassa tulisi aika ehkä tämmöinen hirveän raskas. Mutta niin kuin välillä semmoinen, että ihan totta, että me ollaan rajallisia olentoja. Ja niin kuin mullakin nyt esimerkiksi tämä urheiluhomma, niin ehkä se toi tapahtuma ajatti sen, että se mulla edelleen siis fyysisyys on hirveän tärkeää, mä tykkään treenata, tykkään niinku siitä tunteesta, kun keho toimii. Koska ja se tiedän... näkyy myös äijässä. mä tykkään niistä aina, kun te teette Johanin kanssa. Joo, sehän nyt hauisi. Joo, mutta siis se on tavallaan sitä, että nyt otetaan irti, mitä on, ja tällä jutulla ja niinku fiilistellään sille. Et mulla ei ole ehkä niin enää, että mä siis treenaan vaan niinku kahvakuulajuttuja ja leuvaveto ihan tosi yksinkertaista, mutta periaatteessa, että mä nautin sen, mä pystyn tekemään sitä, koska mä tiedän, että voi olla, että huomenna mä en pysty. Että tulee joku, okei, muu voi tuossa sairaus tai joku halvaantuminen tai auton alle tai ties mitä ikinä, miljoona eri asiaa. Mutta nyt mä voin tehdä sen, mä voin näyttää sen hauiksi ja nauraa sille jutulle ja niinku ottaa sen ilon irti siitä tai jotain. Ja mä tiedän, että se niinku ei tule loputtomiin jatkuu. Ja, tota, ja samalla ehkä toi tapahtuma teki sen, että okei, mä niinku sukelsin myös lisää siihen kirjamaailmaan, koska sit, niinku, kyllä ne on olemassa yhä. Että mulla ei pystyn lukemaan ja pystyn niinku kelaamaan niitä juttuja. Niin tota, vaikka mun kroppa sitten hajoisi. Toki, sit jos se menisi, niin totta kai siinä on se oma kriisi ja trauma, ja en mä sitä, se on niin kuin, ei voi mitenkään väheksyä sellaista, kun mä tiedän mun läheisiä, kello on mennyt vaikka liikuntakykyä ja tällaista, niin se niin kuin on ihan eri maailma, mutta jos niin kuin semmoinen, että sä niin kuin näet sen väläyksen, että hei, että se niin kuin herätti ehkä miettiä, että totta, että on niin kuin tosi, niin kuin, että mun pitää myös arvostaa sitä kehoa ja sitä silleen, että mä en voi vetää niin kuin tolleen täysiä ikinä. Välttämättä enää koskaan, eikä mun tarvii. Ja sitten sit mä mietin jotenkin, miksi se oli mun niin tärkeä tehdä niin kovaa. Koska nythän mä oon niin periaatteessa no 44, niin tavallaan se mun treeni on niin sitä, että mä hidastan sitä vääjäämätöntä rappiota, mikä siinä kehossa koko ajan tulee. Mulla on niin kaikenlaista skremppaa ja muuta. Mä tiedostan niin sen, että tää on niin tämmönen, mun idoli Henry Rollins sanoi joskus, että kannattaa sitä niin mieltä ja niin sitä spirittiä, mikä se on se niin henkeä, semmoista. Myös vahvistaa, koska se keho on semmoinen väliaikainen, että se niin kuin jossain tapauksessa joka tapauksessa menee. Et tota, ennen mitään myöhemmin. Että en voi tietenkin tehdä se järjestyksessä, että tuleeko dementia ensin vai lähteekö ensin hauisjänteet vai mitä. Mutta niin me ollaan niin kuin tosi hauraita ja silleen, ja se pitää kohdella niin kuin hyvin. Sitten ehkä mulla on tullut vähän se, että mä haluaisin niin kuin nauttia siitä liikkeestä ja liikunnasta enemmän kuin, että mä haluan jotain tiettyjä lukuja saada. Koska ennen luvut on niin vaan mulle jotain, ei ole kellekään mitään väliä. Mutta se, että voiko mä niin kuin arvostaa mun liikuntakykyä nyt tehdessä niitä juttuja, niin sit mä haluan niinku sitä, semmoista elämää. Ja sit myös mä tiedän mulle, että se voimaharjoittelu liikunta tekee hyvää niinku päälle, että niinku, mulla on semmoinen olo, että mä oon niinku olemassa, niinku, ja mä niinku, tiedän mun rajat, ja mä tiedän, että musta tuntuu olla tässä maailmassa, se kehollisuus on musta tosi tärkeää, vaikkakin sit nää kaikki niinku tarinat, ja tämäkin kelaaminen on tärkeää, että se niinku kokonaisuus on, niin tää on niinku tosta, en mä tiedä, mutta siis edelleen fyysisyys on tärkeää, mutta ehkä mä suhtaudun siihen eri tavalla nyt kuin ennen sitä juttua. Ehkä mä jopa niin kuin voin näyttää sille niin kuin, vähän silleen, niin vähän niin kuin ehkä typerästi sanottu, mutta tavallaan se oli hirveän tärkeä tapahtuma mulle, koska se opetti suhtautua siihen tohon asiaan täysin eri tavalla. En tiedä. Mä uskon, mutta siis voin vaan kuvitella, ja sitten just toi, että sä voit, toi kokemus avasi silmiä. Niin, kyllä. Ja sitten on kaksi tapaa niin kuin kokea asioita, joko itse tai sitten toisten kokemuksia. Toki. Ja toiset kokemukset on ne kirjat, mitä niin. Sä luet. No joo. Ja niin kuin, mä näen tollaisen yhteyden tossa. Joo. Ja sitten toinen asia on silleen, niin kuin, että monesti niin kuin me unohdetaan onnellisuus ja semmoinen täyteläisyyden olo, niin kuin tietynlainen hyvä olo. Me haetaan hyvää oloa jatkuvasti. Ei sen takia, että me ollaan jotenkin heikkoja, vaan se on semmoinen, mitä ihminen hakee jatkuvasti, semmoista parempaa, mukavaa tulevaisuutta. Niin sitten mietin vaan siinä, että kun sä haet parempaa oloa, ja joskus sun pitää tehdä sellaisia asioita, niin kun sä nostat nyt vaikka isoja painoja, ja sitten sä tiedät, että okei, jos mä saan ton mitallin, mulla tulee vähän parempi olo. Niin, totta. Right? Ja sitten niin me unohdetaan, että me tehdään tosi kompleksisia asioita jatkuvasti, esimerkiksi hengittää. Niin. Tiedätkö, mitä meinaan? Kun sä unohdat nuo asiat, ja sitten toi on kuitenkin hyvä, että sä nostat kuulia, sitten on toisia ihmisiä, jotka niin kuin narkkaa tai tekee muita asioita vaan sen takia, että saisi sen 10% paremman olo tai 20%. Toki joo, kyllä. Ja sitten niin kuin jotenkin joskus niin kuin
mitä mä yritän ehkä, ei silleen, että mä oon mitenkään mestari tässä asiassa tai tälleen, mutta yritän jotenkin tietyllä tavalla, niin kuin, että muistaa ja oppii tylsistyy ja oppii olla tekemät mitään. Että hei, joskus kun on tosi tylsää ja sitten tulee jotain ihan skidistikin mielenkiintoista, niin sitten sä oot jo tosi innoissaan siitä. Mutta kun nytten on koko ajan kivaa, näissä niin, on koko ajan kivaa, tästä tulee koko ajan kivaa. On, joka 5 sekunnin välein tulee joku viihdyttämään. Niin, sua. Se ei lopu ikinä, totta. Sitten kun se loppuu, niin sit on vaan semmoista jatkuvaa, niin kuin mikään ei tunnu hyvältä enää. Ja nämä jotenkin tukee toinen toisiin, tai nämä ajatukset, mutta silleen, niin kuin, että oppii, jos on huono olo, niin keskittyy vaan hengitykseen. Tai se on semmoinen asia, niin kuin, mitä mä oon niin kuin lähiaikaan silleen. Okay. Keskittyy hengitykseen. Joo. Hei, kuinka siisti asia, että mä otan happea. No niin, se on aika monen juttu. Ei, mutta siis niin kuin, antaa siihen myös niin kuin, ajatuksia, että hei, mä otan happea. Joo. Ja mä heitän tässä pois niin kuin hiilidioksidia. Niin, niinpä. Ja tämä happi kiertää kaikissa mun kehossa. Että niin kuin kelaa tollaisia asioita, niin kuin, että kuinka iso asia toi on, mutta mä en anna sille mitään merkitystä. Mä pidän sitä itsestään selvänä. Totta. Se vaan tapahtuu, tiedätkö, siinä. Ja en mä tiedä, mitäs sä niin kuin... Kuolemaan mä haluan vielä kysyä silleen, että uskot sä, niin kuin, tai mihin sä uskot, että tapahtuu? Mitä tapahtuu, kun ihminen kuolee? Sun mielessä, ootko sä miettinyt sitä? No, mä oon aika silleen varmaan maallinen tässä, mutta mä ajattelen, että se niin kuin, ihmisen elämä sitten tietyllä tavalla jatkuu jonkin aikaa niistä, kenet on kohdannut. Että mitä ne muistaa sen henkilön ja mitä kertoo hänestä myöhemmin. Ja ehkä jos on tehnyt jotain musiikkikirjoja, mitä ikinä, niin tavallaan ajatukset silleen jatkuu siinä. Ja sitten silleen me vaikutetaan niin kuin koko ajan kaikkiin ympärillämme oleviin ihmisiin niin kuin niiden kohtaamisten kautta. Niin silleen tarkoitatko se esimerkiksi, että jos me nytten vaikka puhutaan Sibeliuksesta, niin se, että me sanotaan Sibelius, niin sen ehkä nimi elää tässä maailmassa vielä. Joo, kyllä. Ja sitten ihmiset niin kuin yhä edelleen kokee tunteita vaikka hänen musiikkinsa parissa ja... Niin kuin ehkä sillä tavalla se elämä niin kuin jotenkin jatkuu ja sitten toki maatuu ja siitä nousee puita ja ties mitä tämmöistä. Mutta se on tässä todellisuudessa. Niin kyllä mä niin kuin tätä, että en mä sitten, niin kuin, mulla on semmoinen asenne ehkä tohon, että mä oon niin kuin sanonut joskus, että mä oon niin kuin semmoinen agnostikko, että mä en ota mitenkään vahvasti kantaa, kun en mä oikeasti tiedä. Musta tuntuu, että mulla olisi hirveän semmoista niin kuin itserakasta jotenkin väittää mitään tuosta maailmasta, koska en mä oon kokenut sitä. Mä oon lukenut toki kaiken näköisesti, voi ihmiset ajattelee eri tavalla, musta se on ihan fine, kun ajatellaan mitä vaan, mutta mä en ole, niin kuin, mulla ei ole semmoista voimakasta kannanottoa siihen, että mitä tapahtuu jossain, vaan että kyllä mä näen, että se mahdollisuus tehdä niitä asioita niin kuin nyt, tässä elämässä ennen kaikkea, että mä niin kuin toivon, että mun elämä olisi niin kuin jotenkin positiivisesti vaikuttava muihin, mieluummin kuin negatiivisesti voisi niin kuin silleen valita, että silleen noin yksiselkeästi mene, mutta että et mulle se varmaan ajatellaan jotenkin, että elämä on tässä ja nyt, että meillä on mahdollisuus ehkä vaikuttaa jollain tavalla johonkin asioihin, että niin kuin toivon, että itsekin olisin rohkea, että käyttäisin sen mahdollisuuden, kun pystyn, enkä silleen odottaisi, no ehkä sitten ensi viikolla, jos sitä ikinä tuu. Ehkä se, sellainen ajatus mulla vähän on, että se toiminta, mitä nyt haluaisit tehdä, niin se pitäisi tehdä niin kuin tässä elämässä niin kuin mieluummin kuin sitten mahdollisessa seuraavassa. Että ei niin kuin, että no katsotaan sitten ensi elämässä. Mutta mulla on niin kuin... semmoinen ehkä aika maallinen näkökulma tuohon silleen. Tai semmoinen ehkä tylsä, mutta joo. Ei, mutta siis tiedätkö, kaikki mitä ihmiset väittää, niin ellei sä oot kuollut ja tullut takaisin, niin sit mä ehkä niin, uskon. Sitten, tiedätkö, niin, että toi on vaan tämmöinen fantasiapizza, tiedätkö, mitä sä haluaisit, tiedätkö, niin. Tai mitä sä luulet, että siinä tapahtuu. Mun mielestä se on vaan tosi mielenkiintoista, että nähdä, että meillä on erilaisia mielikuvituksia ja ajatuksia asioista. Joo, kyllä. Ja sen takia mä kysyn vaan tälleen. Mä veikkaan ite, niin kuin, että onkohan se sellaista vähän niin kuin kun une, kun sä menet nukkuu ja sit jonnekin sun mieli menee. Niin, se ei ole enää sun tiedätkö, niin kuin sun kehossa. Niin tuo on kiinnostava miettiä. Ja sitten kun sä tuut unesta takas, silloin niin kuin se toinen puoli tuntuu epätodelta ja tämä tuntuu todelta. Ja sitten kun sä menet nukkuun, niin tämä tuntuu epätodelta. Tai silleen niin kuin, miettii vaan silleen, niin että what's going on ylipäätään. Joo, niin, ja jokainen meistä kokee tätä 24 tunnin aikana kerran. Just näin. Tiedätkö? Me tietyllä tavalla kuollaan, tai siinä mielessä, että me ei toimita niin kuin aktiivisena tekijänä, niinpä. Vaan me ollaan
tosi haavoittuvaisessa tilassa kanssa, jos sä mietit. On, ja nukkuminen on ihan radikaalia, koska mä vaan nukut. Ja sitten kuka sä voisit tehdä sulla mitä vaan, kun sä nukut, että sä luotat siihen, että sä voit vaan nukkua. Niin pitäis vaan, että sä on ihan outoa. Jep, jep. Joo. Mut siis tosta kuolemasta vaan, niin kuin, että me oltiin puhumassa yhden kollegan kanssa yksi päivä. Niin kuin puhuttiin tosi pitkään, ja sitten me alettiin miettiä silleen, että hei, mehän periaatteessa niin kuin mennään out of body experience tietyllä tapaa. Mm. Mut kyllä varmaan tämä fyysinen kehokin vaikuttaa tietyllä tavalla niin kuin mieleen. Et jos olet syönyt tulista ruokaa ja et nukkuu, jos olet juonut maitoa, siinä on jotain vähän eroa, tietysti, ja eri ihmisille eri tavalla. Mutta tuo on tosi semmoinen asia, mistä ihmiset ei puhu, tai, tai tiedätkö, niin kuin, myös epämukava asia, mä ymmärrän tietyllä tapaa. Ja eikä sitä kannata varmaan hirveästi miettiä siinä mielessä, että niin kuin sä sanoit taas, että jos sä vaan mietit sun läheisten kuolemaa niin, koko ajan. Niin, vaan aistaa. Niin. Mutta sitten semmoinen tietynlainen niin kuin Markus Ariluksen niin kuin stoisom, mä niin kuin löydän siinä tosi paljon sellaista niin kuin mielen rauhaa niissä ajatuksissa. Semmoista, niin kuin, että ei tarvitse reagoida kaikkiin asioihin. Ja joskus voi vaan niin kuin hengittää ja olla tekemättä ja katso, ole se. Joo, mä oon yrittänyt siis itse sellaista, kun mä oon siis tosi kova stressaan asioista, ja siis niin kuin mun kaikki läheiset kyllä tietää sen ja näin. Sama. Ärsyttävyyteen asti, mutta siis silleen, että joskus multakin kysytään, no hei, että no mikä olisi nyt, kun sä nyt pelkäät tota asiaa tai jotain tuommoista niin kuin typerää juttua, niin mikä olisi pahin asia, mitä siitä voi seurata, niin kuin oikeasti aidosti niin kuin vetää sen niin kuin äärimmäisen sen mielikuvituksen, että okei, että tulee sun maailmanloppu, kun olisi joku, no ei, vaikka mä oon myös vaikka bussista, niin kuin tavallaan, että sen, no joskus noin auttaa niin kuin sellaisen ajatusleikkinä suhteuttaa joskus niitä omia niin kuin älyttömiä reaktioita. Ei aina, mutta välillä. Et siinä mielessä niitä on musta ihan tosi kiinnostavaa puhua. Ja sitten ehkä se kuolema on tavallaan tabu, ehkä siksi, okay, kun siihen varmaan liittyy monilla kaiken näköisiä, että uskoo vaikka tähän ja tähän ja tähän, ja sitten ei uskalta puhua niissä, koska pelätään, että nyt jos me ajatellaan eri tavalla, niin me ei kyllä tappele tästä. Mm. Tai sitten toinen on se, että se pelottaa niin paljon, että ei halua puhua. Ja, niin kuin, että esimerkiksi nämä sairastumiset, mitä mä oon selittänyt ja mistä läheisiäkin on ollut sellaisia vakavia sairastumisia, niin joskus niistä puhuminen on vaikeaa, koska sitten joko itse pelkään nyt muiden reaktioi, tai sitten toiset oikeasti reagoi uudella tavalla. Mm. Että joku vaikka luulee, että no okei, että sulla on ollut aivoinfarkti, niin sä oot varmaan vittu hullu tai tämmöinen. Että ne voi olla sellaisia pelkoja, mitä itsellä on johonkin juttuun liittyen. Ja, sit, ja kuolema on tietty vähän semmoinen, kun kaikilla on se kuitenkin tulossa, niin sitten se on semmoinen, mutta se on selvästi tabu. Ja varmaan sitten, kun se on niin piilossa meidän yhteiskunnassa. Mutta ehkä silleen se ja nuo kirjat niin jotenkin linkittyy silleen, että se, mikä niissä kirjoissa on kanssa siistiä, että mä voin lukea jonkun joku oleen ihmisen ajatuksia. Mutta mä en pääse ikinä niin käsiksi niihin. Että. Joo, en tiedä. Mutta mä tykkään myös niistä stoalaisista idiksistä jonkin verran. Niin mä oon vähän lukenut. Ja jotenkin siitä, kun nekin musta puhuu siitä rajallisuudesta ja tämän tyyppisestä. En mä siis ole mikään asiantuntija, mutta kuuntelin just podcastia, missä ne puhuu tuosta, että kuulemma niiden ajatus on niin kuin se, että tehdään se, mitä pystytään sillä, mitä nyt tässä on käytettävissä nyt. Ei tarvii miettiä, mitä ei ole. Niin. Mikä on esimerkiksi mun on ongelma, tiedätkö? Sä kehut mun setupiin, mä oon silleen, niin, no, mutta niin, mun puuttuu tää ja toi. Niin, mutta nyt tää kamera, me tehdään tää, niin tää tehdään niin. Miten nyt pystytään keskittymään niin hyvin, kun niin kuin tavallaan tähän on. Ja monesti mä oon tullut sellaisen niin kuin seinään periaatteessa, että mulla on asioita, mutta mä en arvosta niitä. Joo, koska niin just näin. Mä en saanut sitä just silleen, että niin, mä halusin sen. Niin, ja vaikka se some-asia. Niin, ja se somekin on semmoinen, että sä katsot, niin kuin sä sanoit itsekin, että se sali, sit se oikein miljoona tyyppiä somessa, millä on kaikki isompi hauska sulla. Tai joku, niillä on parempi mikrofoni, tai niillä on niin kuin miljoona euroa rahaa, tai whatever, niin sehän ei lopu ikinä. Mutta sitten se elämä voisi mennä siihen, että koko ajan kelaisi vaan on. Niin, ja sitten miksi yrittää, niin, että mennä semmoiseenkin niin ekstriimiin? Miksi mä edes yritän? Joo. Ja siitä mä haluaisin puhua, että miksi sä teet sun podcasti Ask Why? Se iso kysymys, mikä niinku, sä et periaatteessa saa siitä suoraan rahaa. Tai en tiedä, mä en ole siis onnistunut mitään tämmöisiä diilejä, kun mä nyt jaksanut keskittyäkään niihin, mutta miksi mä teen sitä? Mikä se on? No, mä haluan antaa sitä tunnetta eteenpäin, kun mä oon saanut, vaikka se on lapsena tai myöhemmin, kun joku on tullut mulle, se on silleen, vitsi, tää kirja oli siisti, tämmöstä, mä sain siitä näin ja näin, ja sitten mä luen sen, ja sitten mä itsekin oon silleen siinä, että vau, wow. Eten pois, mä en ois ikinä tarttunut siihen ilmaista vinkkausta, ja sitten mä sain siitä vaikka mitä asioita mun elämään, ja se voi johtaa uusia ajatuksia, uusia toimintoja, niin sitten on ehkä sellainen, että okei, mä annan takaisin sinne kirjamaailmaan sitä juttua, että hei, että mä oon nyt tämmöisen juttuun tarvinnut, että tämä on tosi kiinnostava, että jutellaan tästä. Se on yksi syy.
että mä annan niin kuin muille kirjaihmisille takaisin. Sitten, toki, okei, sitten se narsistinen puoli, että mä tykkään äänessä, tykkään niin kuin tehdä juttuja, mitkä on näkyviä, ja jotenkin silleen nautin siitä ihan niin kuin itsenään. Ja kolmas on ainakin se, että mä pääsen juttelemaan semmoisten tyyppien kanssa, jotka mä pääsen muuten juttelemaan. Eli nyt mä voin soittaa tai laittaa viesti jollekin tyypille, että hei, että mä oon lukenut sun kirjaa, että onko siistiä, että tuut sä mun kanssa juttelemaan tunniksi tästä aiheesta. Et sehän on niin kuin ihan älytön juttu. Mm. Et jos mä vaan niin kuin randomisti vedän sen niin ilman tätä niin kuin tekosyytä, niin tulisiko se tehtyä? Tuskin. Ja sitten niitä keskustelut on tosi kivoja. Niin kuin sen nautin siitä keskustelusta, koska mä en välillä tiedä, niin mihin se niin kuin johtaa. Ja sitten on se jännitys, että minkälainen se tilanne on, että jännittääkö meitä molempia, onko vähän niin kuin vaikeita, onko tosi helppoa ja kiva, että vaan menee eteenpäin. Että nämä on kaikki niin kuin tosi kiinnostavia juttuja, ja sitten mä opin itse hirveästi siinä, kun mä teen. Ja sitten toki ihmisethän on kertonut, että ne on saanut niin kuin niitä hyviä vaikka luhukokemuksia tai oivalluksia, kun on kuunnellut keskusteluja. Niin silloin on joku arvo itse keskustelulla ilmeisesti näköjään, että se, niin kuin, se toimii niin kuin sillä tavalla. Niin siinä on ihan sikana hyviä puolia, pelkästään. Mä teen sitä siksi, kun se on tosi palkitsevaa. Ja koska mä haluan puhua niistä kirjoista, ja koska mä en muuten pääse välttämättä puhua niistä kirjoista, niin mä teen sitten tuon median kautta sitä. Tässä oli aika monta syytä. Siinä on moni syy. Mutta mietin myös niin kuin yksi ehkä semmoinen asia, mikä ei tultaisi esiin. Sä jätät itsestäsi jälki sun tulevalle sukupolvelle. Tai siis niin kuin, sun omille lapsille. Joku päivä sä et oo täällä. Joku päivä mä en oo täällä. Mutta sitten niin kuin kelaa. Internet ei unohda. Niin, ja sitten sun lapset, no toivottavasti ne on hyviä podcasteja, mutta sitten sun lapset pääsee niin kuin kuuntelemaan. No jos sulla tulee lapsen lapsiin, niin ne pääsee kuuntelemaan. Aha, tollaisia keloja mun isoisällä oli, tiedätkö? Sä ikuistat itteensä tietyllä tavalla. Niin, ihan kiinnostava ajatus, joo. Totta. Mä oon miettinyt silleen, että sit kun mä oon 80V, niin sit, jos ketään ei kuuntele, niin kun pitää käydä se keskustelu, mitä jos ketään ei kuuntele tätä, aiot silti tehdä tätä? Ja sitten mä oon silleen, että joo, kyllä mä teen. Miksi? Koska kun mä oon 80V tai 90V, mä en tiedä, ellei ne on keksinyt tapoja, että me eletään loputtomiin. Niin, mutta, se on joku chattibotti jossain. Niin, sit ja kun mun lapset ei jaksa tulla katsoa mua, niin mä katson mun sitä tarinaa, eka jakso. Niin sä teit tommosen, niin. Se on mun mielestä ihan niinku tarpeeksi hyvä syy mulle. Joo. Tehdä että on tämmöinen tietynlainen omakotitaloprojekti. Aivan. Tiedätään, mitä vääntää loputtomia. Joo, ja se on niin kuin luova prosessi, että saa tehdä, että keksii jonkun jutun aiheen, ja sitten miettii, että voisiko siitä tehdä näin. Ja sitten on, että tämä niin kuin, tavallaan tämä media rajoittaa sille, että on niin kuin ääni, tai sulla on video, mutta niin kuin, on vaikka ääni, ja se kestää jonkun aikaa, ja siinä on nämä, että tässä on keskustelu. Niin se hauskasti se rajoituskin, että sitten kuitenkin on kuitenkin erilaisia kaikki tilanteet, vaikka se on niin tavallaan aina keskustelu. En mä tiedä, kiehtova meininki. Ei, mutta sulla on ihan hyviä, tarpeeksi validi pointteja. Sä puhuit tästä narsismista. Joo, siis se on väärä termi, siis sehän on patologia, ja se ei saa käyttää sitä sanaa, mutta mä puhun siitä niin kuin esillä olemisen kaipuusta. Mä ymmärrän täysin, joo, mistä puhut, koska joo, periaatteessa mäkin teen showbiz niin sanotusti, vaikka tästä ei makseta, ja jotkut ihmiset arvostaa sitä ja kuuntelee, mutta siinä tulee semmoinen tietynlainen tarve puhua koko ajan, tarve selittää, tarve esittää, tarve validoida itseään, ja miten sä oot kuitenkin kelannut tota asiaa ilmeisesti, koska sä oot tunnistanut sen narsistiksi, vaikka sä heität ehkä vähän raffimman sanan siihen, mutta mä itse asiassa mun edellisessä podcastissa, tämän podcastin edellisessä, tai se ei ollut mun podcastissa, mutta mä tein collabin niin kuin mitä muijat podcastin kanssa, ja siinä mä puhun siinä, että mä puhun siinä niin kuin itsestäni tai mun podcastissa, niin heidän podcastissa, niin sit me käsitellään sitä niin kuin narsismia, ja sit mä oon silleen, että niin kuin, että se on yksi aihe, mitä niin kuin podcast-juontajana tai juontajana ylipäätänsä, niin kuin sä pääset, sä teet itsestäsi maailmaa suuremmaksi tietyllä tapaa, tai joudut promoo itsesi, joudut markkinoimaan itsesi. Niin mitkä on sun ajatukset ja miten löytää ehkä semmoinen balanssi? Sä oot kuitenkin man of balance, että sä oot etsinyt aika paljon sellaista tietynlaista balanssia kaikissa asioissa, mitä sä teet, enemmän tai vähemmän. No en mä tiedä, kokeilemaan varmaan jotenkin. Ja sitten ehkä silleen, olen mä sitäkin tehnyt tietysti, että niin kuin, jos joku asia vähän hävettää, niin kokeilusta vähän. Että niin kuin, vaikka siitä ainakin stoppii jotain, että miten se homma itselle toimii. Että esillä ollut nyt on niin kuin pakollista,
tavallaan. Mutta kyllä mä sitten tykkäänkin, ettei se nyt haittaa. Mm. Ja mikä on ollut ihan ehkä kiinnostava huomata on se, että mitä enemmän mä oon kuvannut itteeni, kuunnellut itteeni, siis jotenkin semmoinen, okei, okay, tosi itsekeskeistä. Mutta se on myös hälventänyt se semmoista niin kuin painetta olla jonkun muun näköinen tai kuulonen tai sellainen. Koska kun tavallaan somessahan helposti tulee se vertailu, että mm. mä oon tämmöinen, että joku muu on erinäköinen ja mitä kaikkea. Niin sit, toki mun on helppo sanoa, kun mä tämmöinen normatiivisen näköinen ja kaikkea tätä, mutta periaatteessa se jotenkin oppinut tutustua siihen omaan tapaan tehdä ja mikä on mulle luontevaa, mikä toimii, mikä ei toimi, mikä tuntuu kiusallista, mikä ei, niin se on musta on sellainen kokeilujuttu. Että kyllä mä vieläkin niin tietoa, mä tunnistan sen aristelun, että mä on niin kuin jännä ihanne, että suomalainen ihminen on vaatimaton ja hiljaa, ettei ole esillä. Mutta sitten kun mä koen, että mun mielestä ne aiheet on niin tärkeitä, että mä oon valmis olemaan esillä siksi, että mä saan tehdä kirjajuttu esimerkiksi, niin kyllä mä sen niin kuin siedän sitten. Mm. Ja jopa tykkään siihen, ei siinä, mä oon ruvunut tykkää. Ja mä oon tehnyt kouluttajan työtä, mä oon tehnyt niitä esiintymisiä, mä oon tehnyt bändeisjuttuja, niin kuin ollut paljon, hakenut itse koko ajan sitä, niin kuin, että mä saan myös olla. Mutta tota, aina mä ehkä kuitenkin haluaisin, että siinä on myös joku muu kuin minä pelkästään, että siinä on niin kuin, vaikka se kirja tai tämä, että tota, et me emme niin kuin pelkästään niin kuin omista asioista. Niin kuin tässä on hauska, mulla on puhunut omista ajatuksista koko ajan, mutta siis en pelkästään niin kuin sitä haluaisi tehdä, että mä koko ajan puhuisin, että okei, mä ajattelen sitä tätä, vaan että sitten siinä on aina joku toinenkin juttu tai... En mä tiedä. Tämä on tämmöistä niin kuin just tasapainoilua ja tämän asian jatkuvaa kelaamista. Ja tuo on tosi raskas. Sä voit olla itse asiassa isoin vihollinen niin, silloin, kyllä. Kun sä niin kuin kelaat. Ja se riippuu ihan siitä, että millaisessa fiiliksessä sä oot ollut aikaisemmin. Niin. Että alat sä niin kuin masentua tai silleen syyttää itseäsi ja pitää itseäsi niin kuin tosi... Niin, kuin ankara on. Ankara itseäsi kohtaan ja... En mä tiedä, jos tohon pitäisi löytää joku tietynlainen balanssi, niin onkohan se silleen, että yrittää olla kunnioittava toisiin ihmisiin kohtaan ja yrittää silleen, että okei, niin kuin kun se aika tulee mulle, että mulla on nyt 5 minuuttia aikaa nyt tässä puhua, niin pyrkii siihen, että sanoo asiat mahdollisimman hyvin. Joo. Ilman, että on liikaa vaan silleen, niin kuin, että ei ole esillä olemisen takia, vaan esillä jonkun tarkoituksen takia. Niin, että joo. Että jos et tekee sitten tarkoituksesta isomman kuin itsestään. Niin, että jos voisi sanoa sen, mitä niin kuin aidosti jotenkin ajattelee. Ja sitten mä ajattelen silleen kanssa, että on hyvä, että se tapaaminen, vaikka nyt tämä meidän tapaaminen tässä, niin että se niin kuin on itsessään tärkeä juttu. Niin kuin tavallaan se, että no musta on niinku tosi hienoa tavata sinut ja jutella. Samoin. Ja me puhua niinku tavallaan ilman sitä, että mun tulee koko ajan kelaa, että mä saan videolla. Tai että mä teen sitä vaan siksi, että mä saatan näkyvyyttä jostain. Vai enemmänkin se, että tämä on niinku mahtava tilaisuus ja ainutlaatuinen juttu. Ja sitten, että tämä tuntuu tärkeältä, se niinku aidosti se tilanne. Että mä niinku en haluaisi, että mä kohtelisin niinku vaikka niitä mun vieraita tulee silleen, että ne on välineitä mulle mun johonkin mun projektiin, vaan että mä voisin kohdata ne henkilöt oikeasti siinä tilanteessa, me voitaisiin, niin kuin, meillä olisi joku yhteys siinä. Ja ainahan se ei niin kuin silleen onnistu, että musta johtuu tai toisesta johtuen, mutta mä haluaisin, että siitä jäisi semmoinen hyvä kokemus molemmille mieluummin. Se on musta hyvin, ja sitten sen voi allekirjoittaa, että me tehtiin tämä juttu, tämä oli meidän mielestä niin kuin hyvä homma, ja tämä koettiin, että tämä on tärkeää. Sitten se voi perustella, että en mä käytä ketään hyväksi tai jotenkin vaan silleen eteen, niin kuin, koska pitää tehdä tietynlainen juttu. Mä ymmärrän täysin, mistä sä puhut, ja toi on myös semmoinen mun tietynlainen fobia. Vitsi, mä kutsun sut, sä ajat niin kuin Hyvinkäältä tänne, ja sit mä oon silleen, joo, kiitti, no niin, moro, tiedätkö, niin kuin, että miten mä pidän sen tietynlaisena, tiedätkö, niin kuin, koska mä haluan myös välittää, mutta tää on myös vähän semmoista feikki. Niin on, kun meillä on erilainen tilanne, ei tää on normaali. Niin, ja sit kun me loppuu nää klipit, ja niin, me tehdään uusi, niin sit mä oon silleen, että mä en puhu sulle, koska mä haluan, että kaikki, mitä me puhutaan, koska meillä tulee hyviä juttuja, niin mä haluan, että nyt tulee kameroille. Kyllä, kyllä. Niin siis tämä on vähän tällaista showbiz. On. Niin joo, mutta niin kauan kuin se tuntuu, että okei, voi allekirjoittaa omata omien arvojenkin perusteeseen, mitä tehdään, niin varmaan ihan ok. Mutta on tämä niin erikoista. Niin kuin siis myös, en tiedä. Mutta meidän pitää niin kuin, ja ehkä tavata, niin kuin, ehkä tulevaisuudessa niin kuin pitäisi tapaa ennen, mutta ihmiset on niin kiireellisiä. Niin, että sä varat sen tunnin pari, sit se on aikaa tehdä sen. Ja eikä silleen, että mä olisin kiireellinen, mutta mä haluan myöskään viedä toisilta niin kuin enemmän aikaa kuin mitä se tarvitsisi. Ja tässä ehtii myös samalla tutustua. Niin kuin tämä on win-win. Tämä toivon, että sulla on sellainen fiilis, kun sä lähdet tähän. Kyllä.
Mutta tuleeko sulle mieleen vielä jotain asioita, mistä haluaisit puhua, tai onko se jotain sellaisia aiheita, mitä sä haluat varsinkin tuoda esille, ei ole ehkä välttämättä tuotu esille? No, en mä kyllä siis välttämättä tiedä, koska on tässä käyty aika paljon jäämään kuolemaa asiat läpi, että ehkä silleen olen kelannut sitä jotenkin, että tässä viime aikoina on haastatellut tuossa jutussa, niin semmoisia vaikka itseilmaisuja, erilaiset itseilmaisuja, tai siis kaikki kirjoittaminen on itseilmaisuja periaatteessa. Mä kuuntelin sen mikä se? Burleski. Joo mutta sitä ennen oli esimerkiksi tämmöinen, kun henkilö oli tehnyt, hänet oli läheinen kuollut traagisesti, niin oli tehnyt, sitten se oli laukassa semmoisen prosessi, että hän oli ruvennut tekemään runoja ja maalauksia. Niin sitten jotenkin se, ja sitten hän kertoi, että hän oli niin kuin tosi pitkään ennen sitä kauheata asiaa, niin kuitenkin halunnut tehdä sitä. Olen halunnut ilmaista itseänsä näillä tavoilla. Niin se on vaarallista, että sen voi jättää tekemättä. Että jos se luon, niin kuin tavallaan, että se olisi niin kuin, mä itselleni tässä nyt yritän tsempata, että niin kuin pitäisi ilmaista itseänsä sillä keinolla, kun hyvältä tuntuu nyt, kun se on mahdollista, jotta sitten ei tulisi sillä, että no vitsi, olisinpa halunnut tehdä vaikka piirtää lyhykänä piirrosti aina, mutta en ikinä tehnyt, kun piti tehdä kaikkea duuneja. Niin kuin, että se niin kuin on hirveän herkkä juttu, se itseilmaisu, se taidejuttu, mitä se antaa sitten kuitenkin muille. Että esimerkiksi tämän henkilön runot on niin kuin tosi koskettavia, mä oon saanut niistä itselle paljon. Ja sitten se olisi voinut olla, että hän ei olisi ikinä tehnyt niitä, koska tietyt niin kuin pitää olla järkevää tälleen. Ja sitten, ehkä mä oon oppinut enemmän, että haluaisin jotenkin sitä niin kuin itse muistaa aina, että se oma itseilmaisu on kuitenkin sitä omaa juttua. Ja sitä kannattaa tehdä, jos vaan on joku keino tehdä sitä, onko se podcasti tai video tai maalaaminen tai kirjoittaminen tai whatever, niin sitä pitää tehdä. Ja mieluummin niin kuin nyt, eikä odottaa jotain sopivaa hetkeä, tai odottaa, että on oikeanlaista kamat, tai odottaa niin kuin jotain. Et nyt on aika toimia, ja nyt kannattaa ilmaista itseänsä. Mä haluaisin niin kuin rohkaista itseäni, sen takia mä sanon tämän, että ei niin kuin mä tekisin, mutta myös muita. Et nyt tehkää sitä juttua, että niin kuin omaa juttua, mikä se kuulostelee, mikä tuntuu hyvältä, että kokeilua tekee koko ajan vaan niin kuin, että juttui pihalle ja niin kuin, ei välttämättä ole julkaista kaikille, vaan voi tehdä, mutta musta se on niin kuin ihan supertärkeä ihmisenä olemisen juttu, se ilmaiseminen. Et jos vaan on taipumusta halua tehdä, niin sitten tee sitä. Tämmöinen loppukaneetti. Joo, siis 100% samaa mieltä. Ja ehkä tosta syystä, kun mä elän tolleen tietyllä tavalla, tai pyrin tuohon tollaisiin asioihin, mä kirjoitan 100% niin kuin just kaiken, mitä sä sanoit, niin mä tykkään niinku graffiteista. Mä en ole hyvä siinä, mutta mä tykkään tehdä siitä. Joo. Ihan sama. Jos joku ei tykkää, niin sitten ei tykkää, ei ole mun ongelma. Niin, ei tarvitse olla hyvä, että voi tehdä. Mutta voi nauttia. Niin, just näin. Mutta sitten se ongelma, että mulla on liikaa harrastuksia. Niin, no, mä oon myös vähän tämmöinen välineharrastelija. Toi on totta, koska meillä on DNA, me ollaan erilaisia, me nähdään tämä tilakin eri tavalla kokemuksissa. Niin. Jos sä et anna, jokaisessa meissä on tietynlaista taikaa, tai sitä voi kehittää sitä taikaa. Jos sitä taikaa ei laiteta, niin kuin, jos sä et laita sitä taikaa maailmaan, niin maailma jää paitsi sun taikaa. Kyllä, just näin. Se on kuitenkin aina ainutlaatuinen tulkinta, se oma. Ja sitten mitä enemmän on taidetta, ja mitä enemmän niin kuin variaatioita ja iteraatioita on, niin mun mielestä sit on helpompi sit löytää. Ehkä sun iteraatio ei ole se oikein, mutta siitä saadaan joku ominaisuus toiseen iteraatioon, mikä on sitten tosi tärkeä elementti siihen kokonaisuuteen. Kyllä. Joten ideat vaan kehiin ja sitten siinä tulee kritiikkiä, kun ideat laitetaan kehiin, mutta se on maailmaa, tai se on niinku sitä, että silloin pitää vaan niinku katsoa sitä kritiikkinä ja sitten parantaa. Joo, toki, ja sitten se myös auttaa semmoiseen tietynlaiseen vastoinkäymiseen ja elämä on täynnä vastoinkäymisiä, mutta niitä ei tarvi niinku, se on sitten, että miten siihen suhtautuu ja mitä siitä oppii. Kyllä. Ja mitä pystyy antaa. Ja antamalla saa lisää, I guess. Ja ei mulla ole mitään sanottavaa. Tässä oli tosi paljon niinku erilaisia aiheita. Kyllä. Oli super siistiä, että pääsit tulemaan. Kiitos, kun sain tulla. Ja onnea ja menestystä sun podcastiin. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos kaikille. Moro. Moi. Kiitos Marko haastattelusta, oli tosi siistiä puhua äijän kanssa, tosi diippejä asioita ja onnea ja menestystä podcastin kanssa ja toivottavasti tehdään lisää yhteistyötä. Me tehdään itse asiassa yksi jakso Markon kanssa silleen, että mä tuun Markon podcastin vieraaksi, että
jos kiinnostaa, niin käy ihmeessä tsekkaa Takakansi Podcast. Ja jos et ole vielä seurannut tai tilannut mun YouTubea tai Spotifyta, niin sen voi tehdä nytten. Peace out!